Fotonordic X Nadi Hammoda podcast. Se oli siellä Euroopassa. Joo. No miten se meni? Elok... Mä en muista edelleenkään, oliko se heinä vai elokuuta. Jompi kumpi. Mutta... Mut se oli nopeampi tauri tällä kertaa. Se oli vaan sen kaksi viikkoa vähän yli. Mutta siinä oli sitten aika... Elokuu. Joo. Niin. se ollut vitun intensiivinen? Se no se, oli siis, joo. Se oli se oli taisi olla 19 päivää kuitenkin tai jotain, mutta siis se, että siinä oli kaikkea romaniaa ja siinä oli ihan hulluja sellaisia pitkiä ajoja, mutta oli brutal assaulti tsekeissä ja sitten se Rockstar Extreme Fest just siellä Romaniassa ja sen sitten oli niin Ihan headline-keikkoja muutama Tallinnassa ja jossain muualla vielä ja näin, mutta se oli kyllä se oli hauskaa. Mutta taas kerran niin kun se on vähän enemmän ehkä sääntö kuin poikkeus, että kaikkihan siellä tuli taas kipääksi. Oi kautta Ei sille niin kuin mitään siis voi, for, mutta for se on no joku, joku vitu covid joku vitu paska. Siis sillä että se al alkoi, muistaakseni, tulikohan mulla ekaksi vähän yskää ja sitten jollekin tuli yskää ja sitten nousi kuumeet kaikille ja sitten keikat piti vetää, niin sitten sitä vedettiin. Ja... Se on aika raakaa touhua. No, no joo. Niin kuin niinku jos mu muusikon näkökulmasta. Niin, se on varsinkin se. Siis, niinku, Mieti laulajaa, nyt, jota ei No tunte. siis laulaja oli ehkä se pahin, että niinku just Filipillähän niin varsinkin kun silloin, no silloin matala ääni muutenkin, mutta sitten kun sillä meinaa lähtee ääni kokonaan, niin sitten se, siis äijät niin kuin ihan to, tosissaan heti ei millään niin kuin läpälläkään mun mielestä, että niin kuin, no asse voit sää sitten tuuraa Filippiin, jos mm. niin kuin, et, kun itsekin huutanut bändeissä ja muuta, niin, sillään, niin kuin, pystyisin mä jotain tekemään, mutta en mä nyt Filipoo. Ja, et, ei mulla nyt niin matala ääni joku sillä ja muuta, mutta se, että... Olisi niin jo kun... varustautunut siihen, että... No siis periaatteessa mä aloin, aloin jo vähän niin kuin päässä kehittelemään sellaista skenaarioa, että jos se tapahtuu niin, että mun pitää vähän nyt opetella noita biisin sanoja ja niin. muuta, mutta se, että ei sitä sitten tapahtunut, että kyllä Filip pystyi kaikki keikat vetämään ja... Mutta se oli kyllä niin kaameet katsoa äijii keikan jälkeen aina, kun kaikki meni maahan makaa suoraan siellä, kun pääsi lavalta ulos ja sit sillä että niinku. Ja nehän antoi kaikkensa keikalle. Totta kai. ei, ei sinne mennä. Mikä bändi se on muuten on? Humanity's Last Breath. Niin se on se, se kenen kanssa olin silloin sit siellä jänkeissäkin. Niin, ja niin. Niin ei näin. Ihan mahtavaa. Ihan mahtavaa. Siis toihan on jäänyt ihan... <coughs> öö, siis me muista ollenkaan, että... <coughs> sulhan on historia itelläs. Joo. Eikö se ole? Oh. Miten, sit, sit on varmaan vaan sivuttu ihan jotenkin, tiedätkö? No mun mielestä me ollaan silleen, silloin ekas podcastissa jotain silleen, vaan heitetty parilla sanalla. Mutta ei me siitä sen enempää. Koska sun sy synttäreilläkin se lauteilla ja niin, jep. sitten me on nähnyt kauheasti jotain, jotain tuota nostalgiakuvia, missä mm. se on mikin. Kyllä. Mikä sun soitin on ollut? Laulu on Palvelu. ollut yleensä jo. tai huuto. Eli, niin. laulu, mutta, eli laulu. Niin. Uh, mutta, kitarahan laulu, mutta kitaraahan mä oon niin pääasiassa skidin alkanut soittaa e kaksi uh, konservatoriolla tuolla Pyynikillä, niin, niinku klasari. Soitin 12 vuotta. Kun... Miten vittu? Mm. <tulut> sit, oliko sulla se jalka? Joo. <tulut> <tulut> se pakollinen. On, on, totta kai. Hei siis, koska nyt mulla on pari aukkoa, mm täytetäänkö ne aukot mun päässä? Kysy ihmeessä. Siis sun isä on mm, muusikko? Kyllä. Koska me on nähnyt Connection, mm. se ottanut sen niin, sinkun jotain. vai niin. levykannen tai jotain. Jep. Mikä sun isän nimi on? Juha Junttu. Juha Junttu. Joo. Ja, eli se on ollut siis musan, musa on ollut aina mm. läsnä. Jep. Ärsyttävää. Minkälaista on olla muusikon poika? Kyllä, mä sitten on tykännyt. Mä, mä, mä en ehkä olisi tässä tilanteessa sitä nyt periaatteessa se on antanut paljon, mutta on se myös vienytkin jotain ehkä omalla tavallaan äh, varsinkin kun Juha eli mun isä on niinku tosi tunnettu Tampere-piireissä varsinkin niinku rokkipiireissä ja näyttelijäpiireissä ja niinku musapiireissä muutenkin. Niinku. Niin sit kun me ollaan siis ihan niinku kaksosia nykyään melkein. Ai niin kuin tietenkin. Kun... se, niin, no, ikä 57. Mm. Sori isä, jos meni mm. väärin. <laughs> uh, mu muistaakseni 57 tai ehkä 58. Se on sama uh, Nyt tietysti, joo. Niin, mutta siis se, että me oltiin just stadissa sellainen niin pienen, pieni viikonloppu niinku isapoika reissu niin... niin tota, jengi ihan oikeasti siellä synttäreillä, mihin me mentiin, niin luuli, että me ollaan veljiä. Niin kuin ihan ei, ei mitään niinku. Se oli tosi outoa. Onko se varmaan hämmentävä suus? Niin kuin. Oh. Wow. Mutta niin, mist, mihin mä olin tulos, niin kuin mm. isä on niin, kuin, niin tunnettu, niin sit uh, mua ei oikein omalla tavallaan tunnuttu ottavan tosissaan kauhean pitkään aikaan myöskään. Tai mua kutsuttiin Junttu Junioriksi. S ja et vaikka mä niinku aloin jo olemaan, kumminkin mulla oli nimeä niinku punkpiireissä ja niinku mä olin oma niinku itseni Hei. jo. Ja ainahan mä oon ollut, mutta sillä, että se oli aluksi ihan hauska sillä, että mä otin sen niinku, jo, jopa sillä, niinku kunniana, että mä oon niinku jun, junior, koska totta kai katon isää ylöspäin ja tällä. Hmm. Mutta sitten jossain kohtaa se alkoi silleen, että... On mulla se oma nimi myös, että, niin että sano vaan Aslakiksi. Eikö toi se kirous että mm. Niin Junttu juniori? Mutta nyt tuntuu, että on päästy siitä ja hauskasti nyt isälle alkaa tulla näitä, että sä et saa muuten se Aslaki-isä. <laughs> niin tota, joo. So, uh, se on, how the tables have turned, See the mutta side. Joo, ei siis, eihän se isän vika todellakaan, tiedä, mutta ei. se, että niin, kun, mä tykkään siitä, että jengillä on ehkä niin kun, alkanut kääntyä se niin kun, perspektiivi siitä sillä, että se ei enää ole just se juntun poika aina, joo. Et, mutta joo, siinä on ollut, silti niin kuin kyllä aina pelkästään mun mielestä hyvää. Mä olen tutustunut sen takia, että mulla on niin iso verkosto nykyään, koska mä oon tutustunut niin kuin ihan skidista asti tosi paljon muusikoihin ja niin kuin näin. Ja sit sitä on niin kuin oppinut myös oleen periaatteessa siinä niin kuin tosi nuoresta asti jo, niin kuin, että miten sä väkkärillä ja niin kuin miten sä otat ihmiset vastaan, tiedätkö, sillä, että vaikka se olisikin jonkun Bon fun game, siis sillä laula ja tiedätkö, kun joskus meni niiden soundcheckiin vaikka isän kaakku. Toi Mäkisen Ville soitti siinä silloin vielä bassoa, mm. joka on nykyään Aapolannan basisti, joka on meidän perhe niin omalla tavallaan niin kuin, ei silloin sitä osas alkaa silloin jo ajattelemaan niitä ihmisinä silti. Ikinä ei tullut sellaista niin liian idoli, hommaa, että niin kuin jotenkin aina palvoa ja Pärin. niin kuin sillä, että jotenkin, o hyvä herra, hei, Joo, <laughs> niin kuin vaan, että niin kuin ehkä se on se kans, miksi jengi jotenkin tykkää lähestyä ja olla niin kuin mun kanssa niin kuin tekemisissä ja tehdä töitä, koska mä en niin kuin ehkä mitenkään eriarvoista. Joo ja tota. ei, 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 jos siellä on Tunnettuu muusikkoa ja, ja tekijää, kenen kanssa me kummatkin niin ollaan päästy tekemään kaikenlaista mm. tyyppien kanssa töitä, niin nyt viimeisimmäksi haluaa tietysti joku pokkuroi jollekin. Mm. kun hän tietysti keikan jälkeen faneja tai jotain, mm. se, se, on, se kuuluu siihen bisnekseen ja kuuluu siihen Totta hommaan kai. ja kaikki, sitähän jokainen haluaa kakarasta tietysti, että niitä ihaillaan ja on, on faneja kaikki, mm, mutta, mutta sitten kun tehdään töitä ja ollaan niin, niin ota minut ihmisen. Niin, yep. on jo, ja niithän on niitä tarinoita maailmanhistoriassa, sit kun se julkisuus menee yli ja mm. sitten tulee se yksinäisyys ja eristöötyneisyys yep. ja hyvin helvetti. Joskus miettinyt, mitäkään sekin, että sieltä voi tuohon tietysti enää mennä, niin mm. se alkaa olla jo aika hc No on, tiedä, on, siitä, joo, ja niin kuin En itse ainakaan ikinä jotenkin näe, että mä pystyisin siihen sillä, että ei, mä ei, kaipaan sitä omaa tilaa kumminkin ja saa rauhaa. Et, tota... Ja se on monta kertaa, mutta Petänkin kanssa ollaan just puhuttu siitä, että kun me... Mä... nää on hausko juttu muuten, tää, tää aihe just, että, mm. että, tota... opeta siihen nyt minua, kun minä oikein tiedä, mutta mm. Eiks toi Lost Society on niinku aika iso bändi? No on, se näkyy joo. Tiedätkö, niinku, se, on, niinku, sehän on niin kuin, ja sitten se laulaja kitaristi me... niinku, niin, se on niin kuin se mun hahmo. No joo, siis Eikö se niin? on se vähän niin kuin joka vetää sitä eteenpäin niin. kyllä sitä niin kuin. Niin. niin otetaan vaikka se nyt esimerkiksi. Mm. Niin eihän, se on jännä, mä kerron toi, oman, omani kautta niin kuin esimerkin tästä näin, mutta että se postaa sun ottaman kuvan, mm. niin sehän on niin kuin sen faneille niin kuin, Eihän ne näe makeet ruutu ehkä välttämättä, tai ne näkee makeen ruudun, mutta ne näkee niinku sen siinä. Niin, no, se, se. on äärimmäisen kyllä. harva, kuka lähtee metsästä, että kuka tän on ottanut. Yep, yep. Ja me käännän oman, oman, esimerkin kautta, niin me muistan, meistun istun Berliinissä työpöydän ääressä, yhtäkkiä tulee joku tosi epämääräinen, epämääräinen kellonaikaa, kaikki niinku 20 mm. uutta seuraajaa, niin sekunnista. Joo, jotain jo. niin kuin, semmoinen niin tosi epätavallinen, niin, että et jossain he, tapahtui mi, jotain. Niin, Sitten mä onko joku postannut joku, jossain niin. lehtijuttu, joka Joo. on linkattu mun nimi, tai jos me käyn kaikki ilta. Mm. Niin me löydämme, että Janni Hussi oli postannut jonkun vanhan kuvan. Mm. No, Sitten sinä katsoit, että kuvaa, että paljon siinä on niin kuin, sanotaanko nyt vain numeroiden takia, että niitä oli huomattava määrä en mä olisi nyt ehkä 20, mutta 10, sanotaan 10 muuta mm, seuraajaa mm, yhtäkkiä. Joo. Ja sitten se menet katsoa sit postausta, aa okei okay, joo, ja sitten siinä on niinku liiketyksiä sanotaan 2500. Jep. Niin. perspektiivi, perspektiiviin. Ja no. no, just Peten me mulla aina puhuttu tästä näin, että ei, et, et, ei, me ollaan ihan palvelijoita, niin että se, kui, et se on, se on. Niin kuin, kun em, et jos myöskin jaetaan juttuja, kaikki, niin kyllä se on duunia, mm. ja se on niinku kuvia, ja, ja kyllä me pyritään niinku makeita ruutuja tekemään ensin, ei siinä oikein väliä, kuka siinä on. Niin, no on Mietin, onko ikinä tullut, mulla on se Judas, Judas Priestin mm. Falknerista, ehkä siis mun paras keikkakuva ikinä. ja se on ihan, medikaan tosi paljon. Jop onko se nyt väkisin, että se on, ymmärrätkö, se voi olla vaikka joku nönnönnö, nö, nö, niin, Tampereen niin, vai rockibändi, jos vaan setup on kohdalla. ei sillä ole mulle väliä. Että se mm, on se kyllä, jep. Kun jotenkin moni luulee, että en tiedä, miten ihmiset, en tiedä, oletko törmännyt sellaiseen, että, tietysti, että, että jotenkin porukkaa, tai okei, okay, tällekin tälleenkin sitten, okei, okay, käännetään sitten päin. Tiiäks, joku sit, et miten siellä, ehkä me ollaan puhuttu aikaisemminkin mm. tästä, että miten tonne pääsee ja kaikki, no se on taas se, että miten tuntee, ketä tunnet ja kaikki, niin. mutta ei se, kun ei silloin oikein niin kuin, eikö me vieläkin tehdä vaan makeat valokuvat? Mm. se, just tä, me vaan on siinä juuressa, mistä sä puhuit siitä, että, että, me otetaan ihmiset ihmisen. Jop. Ei sillä ole mitään niin kuin merkitystä, mikä... Kuka on, kuka, on kuka ja niin, mitä niinpä. helvettiä. Tota, Öö, Musiikista vielä, koska. Se... Siis klassista kitaraa. Ja. 12 vuotta. Ja. Mm -hmm. Miks ja. Ei, miksei me olla perustettu jo akustista bändistä se... Vieläksi osaat. Kyllä, mä soittelen, mutta tota, en mä enää sitä perus Onko jalkatuki, myyty, jalkatuki. No vittu, kun sit piti opetella pois. Tiedätkö paljon tuli vittuiluu musapiireissä, kun mä olen aina, aina, kun otti kitaran jossain jatkoilla, niin meni tohon tälleen. Sitten oli tällaisessa asennossa, että jengi nauraa. Ja sit, mitä? Ah, no vittu. Ai niin. Mutta kun ei osannut, se oli niin outoa. Mutta nyt on pikkuhiljaa alkanut oppia sitä, tiekö. että kun ottaa sen skeban, niin sitten on silleen, että oikea jalka. Joo, rennosti vaan. Joo. Et kun se helposti nousi aina se jalka ylös ja se oli tossa ja sitten jotenkin heti valmiina sellaisessa niin ja muuta niin se on tosi hassua mutta äh, äh. se ehkä muuttui siinä kanssa kun sitten alkoi olla enemmän teräskielisiä ja muita tällaisia no. koska sitten kun Nylonilla oli soittanut koko elämänsä periaatteessa niin, niin sitten päästi vähän ehkä irti siitä jalkatukin. Tuota, Ootsä soittanut on kitaraa bändissä ikinä? Oo. Uh ka, kah kahdessa bändissä soittanut kitaraa, mutta siis ihan sillä säh Joo. M ne on, niinku, molemmat on ollut periaatteessa vähän niinku. No ei nyt mun bändä. Toinen oli niinku, sellainen, missä mä tein kaiken, niinku, biisit ja muut. Mm. Ja sitten toinen oli sillä, että mä niinku, kirjoitin kyllä riffit, mutta niinku, muuten niin. Ah, tykkään kyllä olla enemmän silti laulajana mulla tulee ihan vitu hirveät paineet siitä, kun tiedätkö, mä voin sössöttää mitä vaan periaatteessa siihen mikkiin ja huutaan, niin kaikki on silleen vittu morje. <coughs> <coughs> ja ja sitten kun mä vedän kitaralla jotain ihan niin kuin, äh, niin sit jengi on vähän ehkä silleen okei. Okay. Joo, joo, joo. Niin, niin, se on mulle liian isot paineet. Vähän niin kuin miksi mä en ole lähtenyt hääkuvaukseen myöskään. Mulla on liian isot paineet siitä, että se tapahtuu vittu kerran se asia ja sitten pitää tehdä kaikki. Niin. Mm. niin. Mutta, tuota, joo, siis, niin. keikkakin tapahtuu kerran, mutta se on niin eri asia omalla tavallaan. Niin, no. öö... Ja varsinkin sitten kun siellä on se saman kylän pojat ja tuntee jo ihmisiä paljon niin, sinne kyttää ja jep. joo, mietin heti. Mm. <laughs> Laulajaan pääsee vähän helpommin. Niin, jep. Mutta joo, nyt mä oon kyllä tosi onnellinen, että meillä on se glaserata nykyään, missä mä laulan ja me just pidettiin sellainen viiden päivän mökki-bändiretriitti. Vuokrattiin Hämeenlinnasta mökkiä ja lähdettiin tekemään musaa viiteksi päivää. Ja... Ei varmaan ollut kallis. Se ei itse asiassa ollut. Uh, jos mietin, että Jär... häme, Hämeenlinnasta mökki, niin... Se Järven ei... ranta, se oli Pannujärvellä. Ootko Pannujärvellä? Uh, se oli hauska mm. läppä, Anteeksi. Ei mitään, toimi. Uh, <coughs> pakkoa se oli no, Oli. Mä nauroin sillä itse partaan ihan koko viisi päivää putkeen varmaan. Eh. Se oli Järvenrannassa mökki ja siinä oli sauna ja kaikki. Se oli 575 päivää. Sitä myös sanoa. se 114 euroa per naama ei. ja sitten totta kai kaljaa ja ruokaa. Perut. Siihen meni tuplat, mutta sitten oli ihan siis siisti. Tuli riffei? Tuli. Varmaan silleen, meillä ole vielä perattu sitä mitään. Nyt pitäisi 19 päivää mennä perkaan periaatteessa kaikki, mitä ollaan demotettu siellä, mutta se, että mitä me vähän niin kuin veikattiin, niin siellä on ehkä joku kahden levyn verran jo niin kuin, niin kuin pohjia periaatteessa Oho. ja ideoita. Oho. Totta kai suurin osa saattaa olla nyt ihan paskaa, kun mennään kuuntelemaan, koska siellä on oltu aika niin kuin maisteissa jossain vaiheessa, kun ollaan tehty niitä, mutta siis... Se siis. Niin, Mutta oli ihan siis super, super hauskaa kyllä. Ja niin kuin, että suosittelen kyllä kaikille, kenellä on vähänkään jotain writers blockia tai muuta silleen ja tuntuu, että ei saa mitään aikaiseksi, niin tekee kyllä vitu hyvää, Et otettiin sähkörummut, kvartkorteksit, kitarat, basso, ää, kone. Ja sitten ei ollut siis laulumikkiä tai mitään, me mm. vaan äänitettiin niin kuin ja sitten vaan, kun kaikki on muusikoita ja niin kun, että kaikki osaa soittaa vähän kaikkea, niin sitten vähän niin kuin vaan ideoitiin kaikki vähän ympäriinsä, että välillä vaihdettiin ihan ympäriinsä soittimia okay. ja niin kun, se oli tosi siisti Mutta tota, joo, inspiroiva viisi päivää kyllä, että se on. O -o se jo, mikä sen bändi on, Glaser... Glaserate? Glaserate, Tam tamperelaisittain. Glaserate. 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 Mitä se tarkoittaa? En tiedä. <laughs> <laughs> en ole ottanut selvää Aina, itse asiassa. Tämä, no joo, joo, niin tämä on hauska. Mä, tulin siihen, mä, mä, koitan puolustaa itteni sillä, että mä tulin bändiin vasta sillä just kahdeksan uh, kuukautta sitten sillä, niin uudeksi laulajaksi. Joo, joo, joo. en ole vaan ottanut selvää siitä, että mikä se on. Pitäisi varmaan ottaa, jos se tarkoittaa oikeasti jotain. Ei se, sillä, ei se haittaa. mut, <laughs> Onko tämä nyt sun, se on pitkä aika ollut bändissä jotenkin, mm -hmm. niin, niin me ei sen ymmärsin. Corona Ko korona, se on... Koronaa ennen perustettiin sellainen Burn My Eyes, Joo. mikä oli sellaista niin kuin, no niin kun nimestäkin voi päätellä, niin tota Machine Head oli isona niin kun, joo, joo. tota, varsinkin niin Daviden biisi. Joo. Oli niin kun, on ollut itelle aina tosi iso juttu ja sitten se vähän niin lähti siitä Burn My Eyes-levystä, että mä halusin niinku siitä ottaa vaikutteita, mutta tehdä siitä hardkorempaa mm. ja näin, niin tota, tehtiin EP ja mä olin siinä Voxuissa, mä kirjoitin ne biisit, uh, siinä oli tosi hyvä bändi meillä kyllä takana, mutta sitten kun, sille, just kun me saatiin se EP ulos, niin korona tuli mm. ja sulut tuli, niin sitten se vaan jäi. Mutta sitten myös, kun se bändi mun ympärillä oli siinä tavalla, että niillä on kaikilla joku ainakin neljä viisi bändiä, mm. niin sitten se helposti aina jää vähän taka-alalle bändi, mikä ei niille ehkä ole niin tärkeä. Kun taas sitten mulle se on se pääprioriteetti, niin sitten helposti jotenkin tiedätkö, jää vähän löysää hirteä. Mutta niin jos kum... ajattelee joku kasetin tehtyä kuitenkin. No se on tuolla Spotifyssa ja näin, mutta että... Ja paskan kuulonhan se on hyvi, mun mielestä hyviä biisejä, mutta siis äänitettiin hän perkiämään Simon niin vaan olkkarissa se joo. kokonaan periaatteessa. kyllä itse asiassa Voksut äänitettiin siellä tuota teurastamoltossa. Just itse asiassa sun studion vieressä on niitä treenikämpiä. Joo. Niin siellä. Sanotaanko sitten paikkaa teurasta? Joo, sehän on vanha teurasta. Ah, okei. Okay. En mä tiedä. Joo. Me opin taas jotain. Joo. Niin, niin tota, mut joo, Uh, mut hauskaa. Tai silleen, niinku, että on noita bändiprojekteja ollut niinku, vuosien mittaan aika paljon, mutta mm. ne on jotkut kestänyt vähän pidempään. Jotkut on ollut vaan tolleen, että tehdään, mehän ei tehty Burn My Eyesinkaan mitään keikkaa edes. oli vaan se niinku, EP ja sit Joo. Split. Joo. Sitten taas toinen bändi sitä ennen, Eyes oli sellainen, että me ei tehty mitään äänityksiä, vaan me tehtiin mm. vain viis keikkaa, ja se oli siinä. <laughs> niin kun, se, mutta, tota. tai, sille. Koska sun sukupolven mm. porukkaa me niinku tunne, mutta sitten me tiedän tuon niinku mun enemmän ni, ja Pispalan porukkaa niin. justiinsa, niin, niin tota, vittu niitä projekteja on, tiedät siellä rivissä Jep. äijälle. Mulla ei oikeastaan, ei oikeasta niin montaa, mulla on ollut aina se bändi mm. ja sitten on joku, Niinku halloween bileisiin Misfits mm, yep, Dancing yep, joo, tehty juu, Tai sitten joku Black Sabbath coveri. Niin, niin. Mulla on aina ollut semmoinen niinku yksi... Niinku... Joo, en mäkään oikein pysty pitämään montaa bändiä kasassa sille, mä... Se on ehkä kitaristille, rumpalille, basistille kosketinsoittajalle helpompaa, kuin Vokalistille niin. se on sitten vähän sellainen, että... Kun... Ehkä kun meillä on se, se yksi sanottava vaan, mm, jep, tavallaan? Kyllä, niin sitten me halutaan sanoa se tässä, mm. koska mitä me sitten, kun ei me lähdetä kuitenkaan, okay. sanotaan, että meillä on heavy metal-bändi, niin. niin se on ihan varma, niin vitun juttu, että me ei lähdetä tekemään tangokeikkaa kesällä. Joo, ei varmaan. Siis se on aika tehtaan takuu. Kun sitten taas basisti, voi tehdä ihan. Sillä voi olla, että se tekee työkseen, se on kun niin, se tekee jep. jonkun Tango-laulajat taustabändissä. Mm. Tämä on tos, tosi tarina mm. ja sitten se mm. tulee tekemään prokkiksi ja kyllä. erikseen, mutta meille laulajan niin se on vähän ehkä se on eri, eri asia. Oh. Miten tota... valokuvausmaailmaa kuuluu? että meidän kuulijat nyt kyllä niin. ihan no, täysin. Joo. Ei, se, Me, me en no, on niin, mehän vaan. tässä. Niin, me <laughs> <sattelään>. <laughs> Mut siis, mi, mi, tota, uh, miten tapahtuu siellä? Mä oon ottanut sille ihan tietoisesti vähän niinku etäisyyttä. Mä en myy itseäni oikeastaan niinku eteenpäin kauheasti. Uh, viimeksi taidettiinkin viime podcastissa puhuakin siitä, että mä jotenkin niinku silloin jenkkirundin jälkeen vähän niinku tajusin sen, että mä en halua tehdä tätä. Niin ammatikseni, työkseni. työkseni. Ei, joo, niin. siis sehän oli, koska se on tehty se kevä, kesän alussa. Se, niin, mm, se, toukokuun. oli, se oli periaatteessa melkein heti sen jälkeen, kun mä olin tullut sieltä runtilta, muistaakseni. Huhti toukokuun. Niin jotain, Ö, varmaan kesäkuu itse asiassa. Ei joo. Mutta joo. Jo mm. nyt mä me muistan tuonne, että sä oot sanonut. Joo, ja, ja se on kyllä pysynyt ja se on tehnyt tosi hyvää. Tai silleen, että mä oon niinku huomannut, että niinku, kuin... Mulla on takas ihan sataprossaa se rakkaus sitä niin kuin valokuvausta kohtaa, että nyt jos joku keikka kiinnostaa mua, että mä haluan kuvaa sen, niin sitten mä laitan bändille tai bändin jäsenelle viestiä, että hei, mm -hmm. kuvaa ja Jos ette, niin mä voisin silti tulla kuvaan sen. Niin kuin, että jos ne ei halua mua palkkaa, niin jos joku bändi on sellainen, mikä mua kiinnostaa kuvan, niin sitten mä pyydän fotopassia ja sitten mä menen kuvaan sen no. silti. Mä niin kuin tykkään siitä, että nytkin lauantaina mä oon lähdössä Helsinkiin kuvaan taas hardcore-keikkaa Kontulaan, koska mä vaan haluan. <suh> Et mä oon saanut siitä taas kiinni vähän sen, että mä tykkään myös tehdä sitä vaan että ei siitä tarvi saada aina sitä vitun rahaa. Niin kuin, että se on niin kuin, että se... Vähän liikaa lähti siihen, että nyt kaikesta pitää saada ja kyllähän se on hyvä työstä saada rahaa, mutta ensinnäkin, jos sä nyt itse haluat mennä jonkun kuvaan ja sä ilmoitat, että sä meet kuvaan, niin sä et voi ikinä olettaa, että sulle maksetaan siitä. Ja <laughs> sitten se on... huomionarvoinen asia, jos mm. nyt on uusia kuulijoita tullut, jotka ei ole ollut mm. mukana, niin me ollaan siis Aslakon kolmatta kertaa Jep. Mukana, mukana podcastissa, käykää tsekkaamassa tota... Historiikki löytyy sitten tuolta. Vuosi, vuosi sitten tehtiin ensimmäinen varmaan. No, ja... Se kesti 37 minuuttia tai jotain. Sitten viimeisin kesti tunti 30. Oikeasti? <laughs> Joo. Ja, ja nyt katsotaan, että meneekö yli. Tota, niin teet ihan teet parturihommia mm, oikeassa elämässä. Se on elämä. joku se periaatteessa se on se, se on... mun leipäduuni, niin. millä mä ja. yritän pysyä hengissä. Joo. Niin vaan se, ja, ja sen takia, me, mi mistä kulmasta me niinku puhutaan nyt duunista mm, ja, ja jep, sen takia se ei ole. Että ei ole, ei ole kel Kelan mies, joka huvitsee mm. <laughs> Välillä kyllä miettii, että olisi vitu helppo olla ei, vaan kelamies ei, ei Ei, lähetä siihen. Ei. Uh, mutta joo, se on ollut hienoa jotenkin vaan löytää takaisin se sellainen niinku luovu luovuus omalla tavallaan. Tai että niin Mä taas tykkään siitä tosi paljon, mitä mä teen ja mä näen omissa kuvissani paljon potentiaalia, mikä on kanssa jossain kohtaa meinannut hävitä silleen, että se on taas tätä samaa ja samat editit ja ei oikein enää löydä sitä, sitä mutta nyt kun se ei ole niin jatkuvaa ja sitten kun tekee, niin tekee kivoille bändeille ja se myös vaikka tämä voi kuulostaa kuulijakunnalle myös niin kuin jotenkin vähän ylimieliseltä ja mulkulta, mutta mä saan valita sen takia, että kenelle mä teen töitä. Mikä on mulle itselle se, että mä pidän oman mielenterveyteni sillä kunnossa, että mä en mene tekemään jotain, mikä ei mulle tunnu luontevalta. Et... Niin kuin nytkin mä tällä hetkellä taistelen oman itteni kanssa siitä, että mulle tarjottiin koko kesäksi periaatteessa niin kuin yölle valokuvaajan duuni. Yöpändille. Yöyhtyeelle. Yö Se kyllä. yö. Nyt ensi kesää. Jep. Ja, ja, ja sanoit? No mä sanoin, että mä mietin. Vekin koska tuo. siis äh, Toikanari, joka on siinä rumpalina, on mun isän vanhan bändin Horsepowerin rumpali. J se, seis. Onko sun isä soittanut Horse Horsen se, se, on se laulaja ja kitaristi. Mitä vittua? Kylmät väreet en, koska vittu Horse Seis! <coughs> koska anna mulle pastilli sieltä suuhun äkkiä, nyt me tarvii hermopastillin. Siis Horse, ei ja näillä sanoilla Horse, horse -poveri. Horse Poverista on puhuttu jo 90-luvulla. Mm, Mm. <laughs> ja, mutta joo, siis Me, kyllä. Silti, mun asenne sinua kohtaan ei muutu miksikään. Se on silti asfaktinut. Joo, jo. Mutta toi, oma, on, toi, niin, mutta toi, mutta toi on juurikin mitä, se, just, minkä takia et... siis tää on... Ollut mitä on ollut. <laughs> mutta <et se, laughs> Joo, joo, se on, mutta noita reaktioita on tullut ennenkin. Se on, on, on tottunut. Tämä mutta... oli aito. Epä... Mm, mm mutta hauskaa, koska mä luulin, että me ollaan käyty tää läpi jo, mutta ei oltu täällä. Se, sen, sen takia katso, otin kiinni siinä, että mm. me, me ollaan niin intensiivisesti puhuttu Kyllä. keikkakuvaamisesta ja, ja, mit, apua, okei, okay. toikan. Ari, niin on nykyään yhtyen rumpali, tai on siis ollut jo pitkään, uh, mutta uh, niin. Mm -hmm. niin. se tykkää tosi paljon mun kuvista ja arvostan totta kai siis sitä, että se haluaisi mut niille kuvaajaksi. Se on sanonut, että hän haluaa niinku just mun näköistä kuvaa. Mutta sitten mä olen <mielä> <Mä> <mielä> silleen, ehkä miettinyt, miettinyt aina silleen, et, että... Mietin heti Joo, se on kiva lähteä niinku rikkoon normeja. esim kun mä oon tehnyt siis sen Pekka Nisun esim. nyt töitä muutaman kerran, joka on niinku sellainen country-artisti. Äh, Mm -hmm. niin, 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 se on kumminkin kanssa aika sellaista niinku easygoing easy going musaa, mutta äh, niin su rakasti sitä, miten mä teen periaatteessa keikasta niin sellaisen outlaw näköinen, nä näköisen. Kuka se näistä on? Oh, ottais, nyt ainakin pitäisi olla täällä vielä, kun mä en muistaakseni ole sitä kyllä. Lyö, kato ruutu ihan. Mutta, äh. Tai sitten mulle. Niin, tai sitten odotas, kun mä vaan katsotaan se sieltä Pekka isusta, koska sillähän se löytyy. Kun mä jossain kohtaa siivosin tuota omaa okay. sivua, kun se tota, tuntuu, että... Niin, niin, mä esimotin, no tosta itse asiassa lähtee toi... tosta eteenpäin niin kuin ylöspäin, niin tulee noita kuvia. Mutta se, että öö, niin kuin se rakastui siihen, että mitä mä teen, kun mä teen niin omalla tyylillä silti, vaikka musa olisikin kuinka sellaista niin kuin hempeätä ja sellaista talonpoika maalais romanttista niin country vähän jopa is- iskelemää. totta kai rock mutta silti. Mm -hmm. Ja niiden kanssa oli siis Pekan ja sen bändin kanssa oli superkiva tehdä duunia ja sillä että niin oli hyvä, että ne luotti just siihen niin täysin mun näkemykseen. Lähetä mulle pari näitä kuvaa. Nyt. Niin. Muistat se? Mm. Ei sun nyt tarvi. Mm, ah, okay. niin, otan screenshottia vaan näistä ja sitten me... No niin, muut... selvä. Okei. Okay. Mut joo, uh... Niin, niin, Okei, siis... Me tajun, me, me tajun, joo. Niin. Mutta sitten se mut, mut tulee niin. siinä. Se on, se ni, onhan niilläkin nykyään niin kun, kun, on rock, jopa vähän, onhan se heavy laulajakin periaatteessa alun perin, eikö se ole? Nykyään, kuka niin, vittu mä en muista sen nimeä, kuka on nykyään laulaja, mutta siis sain pitkä tukka, ää, en muista, ihan sama, ää, mutta siis ää, vittu. silleen arvostan, Tosi paljon, että mun niin kuin, näkemykseen luotetaan noin paljon, mutta mä en tiedä, että onko se mulle oikea paikka silti. Tunneks mä itse niin itteni siellä niin kotosaks? Niin vaikka mä pääsen toteuttaa vaikka niin kuin, ihan sata prossaa omaa kuvaa, niin mä haluan olla siitä niin ylpeä ja tyytyväinen silti, että se myös tuntuu oikealta. Niin Siis J.P. Leppäluoto. Niin, jep. Onko se mukaan yöllä? On. Oh. En mä menti mistään mitään. Mutta Hyvä. niin, niin siis tiedätkö, niin kuin, kyllähän Meis. se on, se on superkarismaattinen laulaja ja silleen, niin kuin, näyttää hyvältä ja kaikkea. Mutta kun siellä lavalla ei silleen, niin kuin, tapahdu mitään. Siis hirveästi. Se, hei, dude, ja nyt ihmiset, tässä tullaan siihen, mm. et että vittu jos ne jätkät seisoo siellä lavalla. niin, mitä vaikka sulla olisi mikä tehdä? laajis mm. tai mikä, niin, niin et saa niistä mitään. Sä saat jotain potretin kaltaisia niin. Niin kuin sellaisia, mutta se liike on itselle ollut aina se li no, niinku liike on niiden mukaan. Kun mm, mukaan, ja, sit ne näke, sit, ja monet, monet sun kuvat mm. perustuu siihen, että ne, se kitaristi näkee sinut mm. ja se soittaa sulle, mm. se antaa sen kuvan. Niin, jep. Vaikka Oot mä se, omalla on. tavallaan kyllä pakko tarttua tuohon, koska mua vähän vituttaa keikalla. Äh, linssiludet, ah, jotka äh. ottaa silleen, että oo, kuvaa ja, ja sitten ne tulee siihen silleen. Niin kuin mä en tykkää siitä, mä en jotenkin vaan tykkää siitä katsekontaktista kameraan, mä tykkään, että ne laulaa sille vitun yleisölle, millä ne on tullut laulaa, gotcha se on mun pointti siinä, niin sit mä yritän jotenkin, mä en kauheasti tykkää niitä ottaa, tai vaikka niitä ottaisiin, niin mä en ite julkaisen niitä, koska mä en näe niistä niin paljon sitä äh, ideaa ja sitä fiilistä. Mutta joo, uh, unpopular opinion ehkä, mutta niin kuin, että mä... Sun, se on sun fiilis. Niin, mutta... Okei, okay, mu, aina me muotoilemme toisen ennen kuin hermostut enempää. Tota... Mm, mä hermostun. Ei, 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 ei huumori. Tota, läsnäolo näkyy. Mm, mm. Se on se. se, on jep, se, on joo, se Ymmärrän sun pointin niinku kumma, Kummankin ja, mm, ja edelleenkin niissä haisee perse. Mm, Veri, hiki, Kyllä. Kun se kuulet sen musan, joo, sen, joo. Sen, tiiä, se tunnet sen basson mahassa yep. sun, sun kuvis ja te perässä. Se, niin, se on... Niin, kyllä. Kun se... Ja minä nyt sanon, nyt on näkynyt kauheasti, me muuten puhuttiin siitä historiasta, että lähtisikö se tyyli jostain, eikö kun... kun sul... Mistä sä oot saanut kiinni? Vai toi on sun oma? Niin, Ju no kun se periaatteessa mä oon yrittänyt silloin, kun oltiin ekas podcastissa, mm. ja se kysyt mm. multa suurmestareita, Juh. niin mun on tosi vaikea löytää mitään sellaista, niin kuin keneltä mä olisin napannut, tiedätkö, jotain. Kyllähän totta kai alitajuntaisesti aina nappaa ideoita, ja okei, okay, ne on siisti että tollasta tyyliä, mutta enemmän mulla ehkä tulee niinkun jopa oma niin kuin tyyli sieltä skedepuolelta ehkä omalla joo, tavallaan. Joo, tai siis sillä tavalla, että kun siinäkin ollaan tosi lähellä ja se kuvaa kuvaat niinku ihan sillä renkaan vierestä periaatteessa. Ja niinku, ehkä se liike siinäkin on aina kiahtanut. Niin sitten ehkä se, ja sit Mä en tiedä oikein, että mistä se lähti se, että mä haluan tehdä vaan niin paskasta kuvaa. Niin kuin, että mä rakastan mitä enemmän siinä on sitä kreiniä. Niin kuin, että, että mä tykkään, että siinä on details. Se on totta kai tärkeä, mm. mutta että se ei tarvi olla mikään 4K-kuva. Niin Mua ei haittaa, jos sä katot. nytkin Nopea poikkaisu. Samaa aihetta kylläkin, mutta siis julkaisin uuden postauksen justiinsa Promokuvat yhdelle tuota, Stadi Lahti-bändille. Onko joku lahjasta? On kai. Ihan sama. Vegan metal niin kuin, tai hardcore-bändi. Ja ei ne on niitä pinnattuja. Niin niin, uh, niin niin se. jos noit zoomaa nytten periaatteessa tosta, niin se näkee, että se laatu on niin kuin IG on kussus sen periaatteessa vielä lisää. Mm. Ja sit mä aina mietin sitä, että niin kuin, tiedätkö, kuinka moni tollasta niin kuin miettii ja huomaa. Ja uh, sit mä mietin vähän aikaa sitä ja meinaan ahdistuu ja on sillä että ei vittu, mun pitää nyt poistaa tämä. Ja niin kuin, koska mä en ole ottanut selvää hirveästi siitä, että mikä pikselimäärä esim. on täydellinen siihen tai koko kuvassa, että se ei äh, kompressoi sitä toi IG tai tee sitten niin just, kun, sit hän se pienentää sitä, jos on iso kuva, sä laitat sen sellaisenaan IGC, niin se pienentää sitä silleen, että se tekee siitä paskempi mitä se voisi olla. Mm. Niin sit mä oon jotenkin ollut vaan niin laiska sen kanssa, että mä en niin kuin, ole jaksanut ottaa ää, vaan selville sitä. Mie... <laughs> niin, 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 Mut sit mä palaan vielä nopeasti tohon, mä että tulla. sit kun mä mietin tota, ja meinasin ahdistuu, että Tuota, pakko poistaa ja sitten ottaa selvää, että mikä se on, se koko mikä pitää olla, ja laitan nämä uusiksi ja näin. Ja sit mä olin vaan sillä, että vitut. Et mm. Omalla tavallaan... Tämä on IG. Ja, niin. <laughs> Mitä vittua? Sä, sä katsot sitä tällaiselta ruudulta muutenkin, niin ihan sama, että onko se vähän sen vielä niin kuin lisää greiniä plus, niin Kyllä se on nyt niin. yleis, yleistietoa, että, että, ne mm. pakkaa noin vehkeet. Niin. niin jos joku zoomaa, mitä zoomaa, niin se ihan Niin, enemmän se kuva kumminkin siinä on edelleen se pääasia, että miltä se, se mitä, se mitä, se, mitä, se mitä se tuo sulle fiiliksi niin. ja kaikkea muuta. On se ylivalotettu, alivalotettu sommitelma muotokieli. Se on se juttu. Yep. Ja tästä päästään siihen, mitä me just aloin räntää, että, mm. että, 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 että se on alkanut näkeä ja ehkä me ollaan puhuttu mm. tästä näin, en off-camera tai mitä ikään se vittu sama, mutta mm. kyllähän siellä sitten rusuu ja, ja laajis, laajis tota, keikkakuva, mistä on alkanut näkemään sen jälkeen, kun se on alkanut tekemään. Ja Joo. se aika, Suomessa siis varsinkin. Kyllä se on ollut niin kuin maailmalla tosi pitkään jo juttu. En ole mikään pyörän uudelleen keksiä todellakaan. Kukaan ei ole tässä maailmassa enää sitä, mutta se, että joo, olen huomannut samoin, että ihan hauska. En tiedä onko mä se inspiraation lähde vai onko muutkin löytänyt niitä jostain äh, ulkomailta, niin kuin, jotka kuvaa paljon. Niinku laajiksella ja ihan fisulla fisulla. Joo. Mutta on multa siis vähintään kymmenen ihmistä kysynyt, että millä sä kuvaat. Ja sit yleensä, kun mä oon sanonut sen, että joo, kaikille tiedoksi myös, että jos haluu hyvän fisun, niin halvan, niin se on Seven Artisanssin siis 7,5-millinen 2,8. Maksaa 139 euroa. Täysmetallirunko. Mulla just tippui yhdellä keikalla <laughs> viimeksi kamera ekaa kertaa. Olin lavalla ja sinne tuli ihan vitusti mimmejä lavalle. Silleen, bändi pyysi kaikki mimmit tanssimaan. Mahtavat rokkikeikat. Kerro lisää. Ja sit <laughs> fisunkaat tälleen. Silleen, että älä Ai. Ja sit joku tulee tohon ja osuu käsi näin. Ja mulla ei ollut strappia kiinni. <laughs> lentää maahan ja sellainen yhtäkkinen sadasosasekunnin niin sydänpysähdys. Otan sen sieltä takaisin eikä mitään. Se on tullut silleen niin kuin tasan sille linssille alas, mm -hmm. mutta kun se on metallia, niin linssille ei tapahtunut mitään. Se on niin paksu lasi mm -hmm. myös ne elementit, niin. ettei se mennyt miksikään. Se ei onneksi tullut mihinkään justiinsa tai muuta. Mutta se linssi pelasti. Et, siis se oli hullu. Mutta joo. Käytit, oliks oliko joku Vittu, ei käy... no. Uh, mul on himas, mutta jossain kohtaa mä niinku luovuin siitä. Mä tosi elän niinku on the edge, tiedän. varmaan joku on sillä että vitun amatööri, ja niin mä oonkin. Uh, mutta ah. tota, uh, niin, niin tota, Mutta kun mä, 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 en jaksa sitä ylimääräistä säätöä, mä kumminkin kuvaan primeilla. Mulla on jo zoomeja, tai yhtä zoomia, millä niin tosi monet voi vetää koko keikan periaatteessa, ja sitten niillä on vittu joko kolme eri runkoa ja kaikissa eri linssit. Mä, mä en ole niin rikas, että mulla olisi tollaista rahaa, ja sitten mä ehkä en edelleenkään halua liikaa niin kuin mitenkään mennä se kalusto edellä. Mulla on ihan vitun sama, millä mä teen loppujen lopuksi. Uh, Mutta niin, niin mä, mulla on niin paljon sitä linssinvaihtoa, mulla on hardcase aina, ns. Niin, lavan takana jossain sivussa ja mä sitten aina niin, juoksen periaatteessa hakemaan niin, okay. niin, niin, että mulla ei ole missään taskuissa niitä yleensä, koska mä tiedän, että sit jos se tippuu, niin se vituttaa vielä enemmän. Mä mieluummin teen niin, että jos mä tajuan, että okei, okay, kymmenen sekkaa ja tulee, tällainen tälläinen tilanne, mä muistan jonkun biisin vaikka, niin sitten mä juoksen siihen sitten vaan nopea kaksi kolmonen vittu ja sitten se fisu takaisin ja sitten sinne. Oletko no. ikinä miettinyt semmoista jotain, jotain dump tai jotain? Se niin kuin... No kun mullahan mä ostin. Joku vaan siis, mikä sä voit tiputtaa ja sitten no, ottaa sieltä. Ja... Oon mä miettinyt, mutta sitten se. Onko se liian, se ei sovi sun tyyliin. Mä, mä oon vähän tällään ehkä. Me, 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 ymmärrän tasan mm. ja minä arvostan. Sieltä teet sen, miten sieltä teet. Mm. Siis siet, ja, hei, kun sä oot fiksu kissa, sieltä tiedät tasan tarkkaan, asiat vois tehdä vitun paljon helpommin. Joo, joo, mutta sit Tiedänkin. niin kuin, että tehdä. <laughs> Tuossa näytit, että, että se kuvasit näin. Niin. Onko se olennaista kans, että se kuvat, oliko se heittolaukaus vai näit se, mitä se kuvasit? Ei, no, vitussa. Kään... Kun... Mä, siis Eikö sulla ole se fuji joku? Siinä ei ole kääntyvää näyttöä muuta kuin, että se kääntyy näin kyllä se, niin horisontaalisesti. Niin niin ylös ja alas. Mut et se tällaisesta kulmasta näin. En nyt nyt jaksa siinä kohtaa, siis suurin osa, 95 pinnaa mun no, niin, äh, niin kun niin se on manuaalilinssi, niin mullahan on se koko ajan vaan pelkästään niin kuin metrissä. Jo se tarkennus joo. ja sitten mä vaan lauva menee. Joo, en joo. mä niinku, mä en paljon mieti sitä että mä enemmän en niinku metsästä niitä tilanteita kun että mä koitan katsoa että onko kaikki asetukset hyvin sillä. se on enemmän se niinku mun homma. Mä vaan just mietin että ei siihen ei hihna ei auta mitään. No siis ei ja vihen... sehän siinä olisi niinku periaatteessa tiellä enemmän joo, jopa ja niinku, sitten... ja mu, niinku mullahan oli sellaisen vitun harnessin itelleni. Mä ajattelin, että mulla on niinku videokamera toisessa toi niinku VHS ja sit toisessa on niinku peruskamera. Ostitko oikein BlackRapidin Pro semmoisen? No ei, se oli joku halppis jostain Joo, Kiinasta, mutta silti halusin testaa. Jo. Ostin sen sinne Jenkkiruuntille silloin ja ensinnäkin silleen, kun mä laitoin sitä päälle, niin silleen, ne, jostain mitä? niskan takaa ja jostain, mä oon niinku solmussa jo siinä kohtaa ja mä oon silleen, että tää on ihan hirveä säätöä. mä en niinku pysty tähän, mutta kokeillaan. Mä laitoin ne kiinni, se oli ihan tukevan tuntunut, vaikka halpa olikin Kiinasta ja näin, mutta ihan vitun outo. Mä en, mä en pystynyt siihen silleen, että ensinnäkin mulla on kumminkin näitä täällä ja kaikkea niinku, ja joo, no, mä, vo, jo mä voisin ja. ottaa ne pois keikalle, mutta sitten kun mä en niinku muista joko tai sitten se, niinku, se tuntu oudolle. Niin, niin, sitten mä huomasin, että kun ne osuu tohon, niin mua jännittää koko ajan, että nyt joku linssipinta menee totta kai vituiksi tai että kamera vaan heittää tohon liian lujaa. Joo. Ja sit mä en kuvannut edes sitä koko keikkaa, sillä mä vaan heitin ne niin kuin menee heti sillä että niin kuin ei pysty. Että niin kuin mä mieluummin säädän enemmän kuin että mä koitan tehdä elämästäni niin jotenkin tosi niin kuin vaivatonta ja helppoa. Sulla on, sulla on niin sanotusti vanha, <köh> Vanha kun on kyberpunk 2020 lause tyyli ennen tarkoitusta. Kyllä. Se, pitää olla, Va Vaatteet on mun aatteet. Mm. Ja, ja me, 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 on saanut läpi mun elämän niin kuin vittu vittuulua tästä. Mm. Me sanon itse, niin me, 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 on, niin sanottu kotikommando. <laughs> <Tiedätkö>? <laughs> ja, Mulla on aina puukkovyöllä, siis me My. tarkoitan puukon Lettermanin. Joo, joo, Mulla kyllä. on, se Kerberi ollut tämä tai Letterman aina, joo. koska, koska työil, työ, työmies ilman puukkoa on kuin vituton huono. Niin, kyllä. Se, se on, on se fakta. Totta, kyllä. Ja me, me, me voin tarvita tätä tai tuota, jossa, mm. sitten mulla on maiharit aina tiukalla, juh, mulla, juh. On, tiedät, sit tasku jo, mulla on tietysti niin taskut tai ja asiat, on niin semmoinen, Siis me pitäisi varmaan, tiedätkö, taisteluliive, jos me vaan saisi, ymmärrät, että tuolla tasku ja yeah. niin vitusta yeah, niin tavaraa. Yeah. Jos se ei olisi, niin kuin, että jos jotenkin sairas tai jotain, mm, niin me pitäisi varmaan jotain yeah. koko ajan. Joo, joo, mutta sä oot käytännön mies, sä no, tykkää, Me on täysin, niin. kun me on käsityöläinen. Niin, kyllä. Ja, ja auto armias, kun me lähden, tietysti johku, että keikalle mulla on sitten se, tietysti vyölaukku niin rinnalla, mm. Ja sit siellä on sitä ja tätä ja tota ja kaikki ja akut ja kaikki pitää olla tietysti contingencies, mm. että jos tämä menee, niin sitten on näin yep. ja noin. Ja... <coughs> on jotenkin tosi ihaltavaa, niin kun sä oot mulle sellainen, tietysti niin kuin, wow, vittu, it's a silverback, tietysti. Sä <coughs> katot tälleen, kun yksi tulee, vittu, yksi vaan, ja röökin, <coughs> tiedätkö, <coughs> ja, <coughs> <coughs> ja, <coughs> ja <coughs> yeah. avainketti, mm. kiilisee ja kaikki, no niin, mm. <coughs> koska se, missä se keikka on, yeah. me, on me on tietysti kaks kaksi tuntia aikaisemmin siinä pitis tälle mm. tälleen näin. Joo, <coughs> Kymmen. tuolla, se oli ihan älytön tuollakin, tuollakin tuolla Metal Festivalilla. <coughs> me on niin kuin, siellä, tietysti, niin kuin, ketään missään, mm. ei edes yleisö. Me ei bassarin päälle, että, tietysti, niin kuin, niin. Että, 15 mina keikkaa. Ei ole vaihtoa niin mm. Kyllä. Me on vittu raskas tyyppi, niin kuin, silleen, <laughs> siis aikatauluttamaan ja kaik, me ei kestä vittu yhtään mitään säätämistä. Mm. Ja me on niin tarkka mun kamojen ja kaikki. Joo, joo. Kyllä. No, muistan se ekan podcastin, kun mä olin myöhässä joku varti ja sä olit sanonut mulle sitä ennen, että mä en kestä myöhästymistä. Sanoin vai? No kun siellä, mä olin siellä sun masterclassissa siellä ekassa, minkä sä järkkäsit, ja. sen Ilmasen. Juu, täällä Tampereen. Tampereella. Ja me tavattiin silloin ekaa ja. kertaa ja sanoi, sanoit silloin jotenkin silleen, että vittu mä en kestä kun jengi myöhästyy. Ja sitten mä otin siitä jotenkin silleen, että mä oon pakko olla siellä podcastissa muuten silloin ajallaan. Ja sitten mä jotenkin vittu sain aikataulun silleen ja kusään, että mä olin niinku jonkun vartin myöhässä ja sitten mä laitoin ihan paskana sulle viesti. Ori, on tulossa. Mm. Mutta hyvihän se meni, et hakannut tai mitään. Ei, ei. Äh, mutta joo, ää, ymmärrän sua hyvin siinä kyllä, että niinku täsmällisyys on kyllä tosi hyvä mm. juttu. Ja näin, mut kun mut. se menee sitten taas, sit, sit, kato, sit, kun on jotenkin autismi tai jotain, se menee yli. Se menee muulta, että sitten sit me on puoli tuntia ajalla lumisaateessa mm. 30 astetta pakkasta, me se on siellä, me on valmis nyt tähän. Same, same but different mm. autismi bros, mutta siis <laughs> niin Sitten sit, sit sunkin, se on hauska, että miten niinku semmoinen... Niin kuin sekin on, sekin on tarkka, mm. mutta se on erinäköinen tarkka, mm. mutta se on silti kuitenkin tietysti se tosi semmoinen, se pitää olla just niin kuin se ajattelet ja niin, sanot, Joo, todellakin niin? kyllä, mutta se, mut se mun niin kuin, niin. No, visio siitä voi olla silti ihan vitun levällään, <laughs> niin. Niin mutta se levällään on tarkasti tehty niin, kyllä, levällään. Se, niin kuin, se, on, se... se on tosi makeet, että kuinka, kuinka paljon meillä, meillä on niin kuin, se, se voi olla, että se goal on täysin sama, mutta se, mm. ne, se, ne, niin metodit ja kaikki on yeah. tois, toinen kautta, että mitä vittua se teet, älä, niin. älä kun tämä on, on hyvä. Täst... Yeah. Ai että yeah. se, että... Tota, eli se oli se, Fuji toimii edelleenkin, kuvat sillä, tota... onko siinä jotain filtereitä tota, vai laitat se kaikki niin, jäljestä? Mä ravina mä edelleen niin. kaikki, siis että se on... <coughs> Ei pysty Siihen, vaikka filteritkin on Fujilla tosi hyviä, mutta ehkä mä niinku itse näen ne silti just parempana ää, katukuvauksessa Nii, tai just. tällaisessa muussa, että jotenkin niinku, mä tykkään, että mulla on se mahdollisuus tehdä siihen niin paljon itse paskaa ilman, että no. kukaan on vielä siihen koskenut. No. Mutta joo, Fuji alkaa vetää viimeisiä. Se on. Oletko counteri counteria paljon siinä on? Saatana, pitäisi katsoa. Varmaan Viime 300 viimeksi. tonnia alkaa ei, kohta ei, se oli 500 tonnia viimeksi mun mielestä. Oikeesti? Joo, mutta se alkaa tekemään nyt sitä, että se, mä en tiedä, onko se niin kuin suli niin jo sillä niin viittavailla kuollut, mutta se toimii kyllä, mutta se alkaa joissain keikkavalotilanteissa se alkaa tekemään niitä raitoja sinne. Ah, okay, joo. Mä huomaan sen, kun on mennyt jo kerran suljen vanhassa kamerassa joo. ja mä tiedän, miltä se näyttää, kun se alkaa tekemään sitä. Okay. Niin sit nyt mä oon huomannut, että se tekee sitä joissain valoissa, niin kun, että tulee kirkas valo suoraan kohti, vaikka joo. vastavalo, niin sitten sinne tulee raitaa. Huh? Mutta sitten jossain kohtaa se ei tee sitä. Niin se on niin kun, ehkä siinä niin kun, rajamailla, että se, en tiedä, mutta mulla on silleen niinku elektroninen ja mekaaninen suliin molemmat niinku käytössä. Joo. Et, tota, se. Niinku, niin. Mikä se on sitten seuraava kamera, jos tuo tykkää? Se no sehän kyykkää. siinä on ollut nyt vähän niinku mietinnässä. Mikä, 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 mä... mikä, mikä se Se pitää olla. Pitääkö se olla saman? Että se mahtuu tähän käteen niin yhden. No joo, siis tavalla. kyllä. Se mä ei tykkään siitä. Ei, mä, iso... mä, mä tykkään tosi paljon siitä, että se on kompakti. Mä tykkään, että se näyttää myös hyvältä. Minkäs näköinen se olisi? Se on fujiin se XT3, se metallirunkoinen. Niin se näyttää niinku filmiltä multa, mutta siis ihan oikeasti se. Aina tullut. <laughs> ei ole. No. Ei kun varmaan 150 kertaa, kun jengi on tullut mulle jostain fotopitistä niin kuin kysyyn, filmille? sitten mä oon että en. Mut olisi se, se on, hienoa. Se on niin tää, mut tän näköinen. Joo, Joo, kyllä. Sieltä on tullut vitonen näköjään. No joohan se vitonenkin on ollut aika kauan ulkona. Oh, okay, ja... Mutta voiko se olla, että se on sama? <köh> sama kamera. Hui. Sä Se on muuten semmoisen tutkimusmatkan eessä seuraavaksi, kun no joo, on kun... muuten Ressin paikka oikeasti, no. koska mi se vaikuttaa tosi siis... paljon. Mä, Annes mä... sun mietteet. No, mä oon miettinyt sitä tosi paljon, kun mä oon nähnyt jengi kuvaa suurimmaksi osaksi kumminkin, tai niinku, ketä mä tunnen kuvaa, ja... niin jotkut kuvaa perunalla, eli Nikonilla niin anteeksi sulle, mutta siis... vittua! Se on se yleinen läppä. Se on hyvä kameramerkki, kyllä ei siinä mitään, mutta siis siitä heitetään niin paljon sitä paskaläppää. Kanonin äh, kauhean moni mun frendi ei enää ole lähtenyt valokuvaajista, mikä on silleen vähän hassu, että se on, musta tuntuu, että se vaan jää vähän nyt jalkoihin, koska Sony vaan menee niin lujaa eteenpäin. Mutta Sonia mä oon miettinyt. En ehkä sen takia, että se on jotenkin millään tavalla parempaa se kuva, Mä en, mä en tarvii sitä, mutta mä oon alkanut kääntyyn siihen, että pitäisikö mun silti ostaa se zoomilinssi. Olisiko se mulle käytännöllisempää ja helpompaa, että mun ei tarvi ottaa se 10 000 lisäaskelta keikalla sen takia, että mulla olisi Sony, missä on 24... 75. Viiva 75 tai jotain, 2.8 valolla. Ja sitten Fisu toisessa rungossa kiinni. Sitten mulla on ne mahdollisuudet periaatteessa siinä koko ajan käsillä. Sony tekee pitun hyvää videoa myös. Ja valoherkkyys. Valoherkkyys on ihan superisti parempi kuin mitä Fujis, varsinkin tuossa XT3. Mä pystyn niin periaatteessa itse nostaan ihan maksimissaan 4,5 tonnia niin isoa ennen kuin se alkaa menee niin rakeeksi, että siitä ei oikein pysty millään edes AI-denoisella tekemään mitään niin järkevää enää. Joo. Joka on muuten yksi asia myös, mistä pitäisi varmaan läpällä puhua joskus, koska se on vittu sellainen laite, että huh huh. Me sen tähän näin takaraivoon, me jatketaan siitä kohta. Mutta, mutta tää kamera asia on. Tota, Ei siis tuo, anteeksi, Sony. Niin, puhutaan. niin se on siis ollut paljon mielessä. Mä rakastan Fuji kaikin puolin. Se on, mulla se käyttöjärjestelmä on niin kuin ihana. Mä tykkään siitä. Se on retro, se on aika yksinkertainen ja se tekee sellaista ihanan pehmeät kuvaa jo valmiiksi, mitä mä tykkään itse kanssa tehdä. Uh, Miksi se, se voisi sitten olla se vitonen? Onko vitonen viimeisin? Taitaa se olla, mutta kun mä haluaisin sen XH2, -sen, Jaha. joka on sitten jo isompi runko, uh, tai XH2S itse asiassa jopa. Uh, 2 S2. Joo. Joo, tähän, alkaa näyttää jo sitten enemmän. Kameralta, niin. Mutta äh, on se vähän huono puoli, että kun mä lauan kumminkin keikalla sen niin kuin tuhat, 1500 kuvaa ehkä, niin tuossa on 40 megapikseliä. Niin mieti sitä, että mä lauan se tuhat kuvaa, niin Eihän mikään vitun kortti enää kestä sitä niin kuin... Ei suakaan niin ja Mulla menee kovalevyt niin, kuin kovalevyt niin täyteen, että ei mitään rajaa. Niin sen takia, vaikka mä haluaisin ton, niin mä en pysty kyllä varmaan ottamaan sitä, ellei mä ala opetteleen kuvaa säännöllisesti, tai säännöstellen, eli ottaa joku 30 kuvaa keikkoon. Mutta <täret> toi on ehkä hyvä sellaisen, että tekee oikeasti tosi high quality niin kuin ja kaikelle niin kuin sellaiselle, en mä itse sanotaanko näin, että, että pärjät silman röökiä vai? Pärjää, pärjää. Okay. tässä sen takia mulla ei vain perse puutu. Ei, ei, mä checkasin. Hmm. Tota, ehkä kysymys on se, että että hmm. tuota, te, teet siellä foorumin seinää vai et? Se on just tää. Niin kun, jos sä teet keikkajuliste, on mm. isoin asia, mitä sä teet, mm. niin dude, ihan sama kuva. Niin, Kuvaa. kyllä. Ja jo, jos se, jo, jos, se, <laughs> niin. jo, jos se menee levyn kanteen, vaikka inserttiin tai muuta, mm. niin se riittää ihan hyvin. Kun sä siis saat jo mm. 2000 pikseli pitkä sivu, niin se nyt riittää jo a 4 printtiin. Niin mm. menee jo melkein LP-levyn kansikin. Mene, Me mene. Nyt ihan, joku vetää hermit mutta mun mulle. Siis, niin kyllähän sit mun, niinku, Banan, niin siitä mun uh, Samuel siitä stage dive-kuvastahan on se A1. Mm. Niin se on silti tosi hyvälaatuinen niin printtinä. totta kai riippuen myös sitä, missä tekee. Ifolorilta Ihan paskaa varmaan, mutta sitten kun mm. sieltä Vantaan mm. TKPltä, TKP mm. niin ihan vitun hyvä, suosittelen muuten siis. Oletko printannut sieltä? Sieltähän mä otin ne mun Ni ää, ne näyttelykuvat. Näyttelykuvat, mm. niin. Eikö niin. Helvetin Anna. hyvä. Anna suositus Kyllä. kameralla. TKP. Markus hoitaa. Kyllä. Vantaalla helposti pääsee Tikkurilaan suoraan junalla ja siitä kävellen sinne ja... Mm kaikki hoituu ja matskuja löytyy kaiken muista. Ja... Testiprinttiä tulee. Niin ja saa tosi nopealla aikataululla. Silloin mäkin olin aika myöhässä näiden kanssa. Niin tota... Ja tosi decent hintainen myös. Kyllä. Mutta tota, joo, ei sitä enempää. Mutta justin se, että niin mä en kaipaa sitä sellaista, vaikka olisi ihan vitun siistiä, että munkin kuva joskus olisi jossain foorumin seinällä. En mä sitä sano. Olisi se harmaa helmää. Ei, sitä. niin, se on toinen. Ei sitä kukaan väittänytkään, mutta no. Että, jos ei se ole niinku tavallaan se <coughs> työmaa. Niin, ehkä. niin, miksi sitten omistaa sellainen kamera, sit mä voin lainaa jotain Hasselbladia joltain, jos mä haluan oikeasti ottaa jonkun sellaisen kuvan. Kyllä. Mutta tota, on mä silti, vaikka nyt tota Sonia on miettinyt, niin kyllä mä silti kallistun aika paljon edelleen siihen Fujiin. Ootsä kokeillut Sonya kädessä? kädessä. Eh, sehän siinä just on, että jos mä pääsisin Katsa. siihen kokeilemaan ekaksi, se voi tuntua yhtäkkiä ihan paskalta. Niin, tai sitten se voi tai tuntua... sit tosi hyvältä. Niin. Koska me sanoin, on... jos, jos, joku mm. nyt tois ensimmäistä kertaa ostamassa tota kameraa, niin me että me kauppaa kokeile siltä, mikä tuntuu parhaalta niin. kädessä. Niin, mikä tuntuu omalta ja koska mikä tuntuu vieraalta kullilta. Niin, niin. Se on niin kuin... Sillä on oikeasti niin väliä, että miltä se tuntuu sun käteen. Koska se on ihan täysin. Lähtökohtaisesti kaikki kamerat tänä päivänä on yhtä hyviä kaikki. Mm. Niin on. Joo. Jos siellä harjoittelemaan haluat alkaa jotain, ei iPhone niin 15 Pro Maxi, niin sä voit ottaa sillä parempia kuvia suurin piirtein kuin nykyään jollain dslr On se sairasta. Niin, ja on... siis toi on ollut yksi kans, mitä mä oon paljon nähnyt piireissä, että niinku se on aika naurettavaa, että sä saat ottaa kyllä kännykän messiin keikalle, mm. mutta sit sä et pääse fotopittiin. Tai, tai, tai sä et saa ottaa siis kameraa mukaan, sori. Aion, niin, joo, niin. Joo, joo, siis sä et saa ottaa reppuun. Niinku kameraa reppuun, mutta sitten sulla on kamera taskussa, mikä ottaa parempaa kuvaa. Mm, niin. nyt jo joillain nähnyt, tuota, kun ne näyttää niitä zoomiominaisuuksia mm, näissä. Se on ihan järjetön. Onko se just se samanen Juh, kamera, 15? Jep. Se niin. onko se 150 kertainen ja se on niin, niin helvetin tarkka. Ja vakaimet ja, Vaka -a -a -ja kaikki, niin siihen saat kaikkeinen. keikkakuvat kuva tehtyä Sieltä parinkymmenen metrin päästä. Mm, eihän se nyt ole sama asia, mutta silti siis se, että... No, mutta silti. Niin, mutta että, niin kuin... Niin. Mm. <tuh> mä mietin, että mä haluaisin nyt tämä... Mä en tiedä, nä nä näit sen, kun mä löysin eilen kirpparilta sen videokameran. 14,90. Joo. Yep. <tuh> Miten fi... Mikä, mi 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 <tuh> se muistikortti vai kasetti? Kasetti ja muistikortti. Oikeesti? Joo. TV-kasetti? Siinä... Joo, mini-DV ja mini -DV. sitten siinä on se... Memory Card. muistatko, ennen niin kuin, muistikorttia niin oli sellainen Memory Card uh, lanseerattu. Sellainen, sellainen vähän outo M. Joo. Sellainen niin kuin, super uh, niin kuin, sankari M tyyppinen se logo siihen, niin millä se lanseerattiin silloin. Se on siis kyllä niin kuin, muistikortti, mutta se on vaan erilainen. sellainen vähän yhtä pieni ja litteä, mutta oudon mallinen sellainen. Niin kuin ne meni just niihin jotenkin ensimmäisiin digimaailman niin kuin, hommiin. Ei mua ei tuu mieleen. No kumminkin, <laughs> niin siihen saa sen. Ja sehän oli siis vielä toi hullu säkä, että se oli niin kuin 29 euroa normaalisti. Mm. Nyt eilen, mutta se oli puoleen hintaan se koko pöytä. <laughs> Mistä se, mikä? Silinteri, tos, okay. siinä Prismassa niin tota, mä oon etsinyt siis tota kyseistä kameraa. Ko, sano, ko, ko, koivukylä. Siis kun me Koiviston näin. Kylään, jo. Koiviston jo. Kyl, kun me mennään tästä näin takaisin Niin siinä on se heti sisään. Prismal niin, siellä perällä. Onko se mitään muuta valokuvakkamaa? Kyllä siellä aika paljon löytyy kameroita, mutta ne on tosi paskas kunnos yleensä, tai sitten ne on niitä vitun adventiksi. Äh, niin kuin, kun Mä en muista, kuka sitä lähti silloin ajaan, kun filmi oli kääntymässä digiin, niin sitten tuli se Advantix vai mikä filmi, mikä oli vaan se sellainen putkirulla, mistä sä et saa sitä filmiä ulos näin, vaan sä vaan työnnät sen näin ja sitten se ite rullautuu sinne sisään. Se on vähän niin kuin digi ja vähän niin kuin... Dude, Mulla joku hämärä muista. Mutta sitä ei enää tehdä okay. ollenkaan, Joo. koska se oli niin vitun floppi, ei mitään järkeä, <coughs> niin niitä kameroita tulee super usein vastaan ja harmittaa kun se on just sitä, niin kun filmi oli kääntymässä digiin enemmän ja ne on super hyvin tehtyjä kameroita, ja niissä on kaikki ominaisuudet, mutta ethän sä tee sillä mitään, kun sulla ei ole sitä Advantiksi, tai siis sä saat sitä jostain netistä tilattua jollain neljälkympillä rulla, koska se on joo, niin joo. harvinaista. Mutta muuten hyvä kirppari kyllä, niin tota, oli vähän skeptinen, kun mä näin sen videokameran siis, tota, ja kävin sitten testaan sen siellä nurkassa, siellä sain testauspisteen se oli siis ihan silleen, Käytetty ehkä kymmeniä kertoja enintään. Siinä on myös Night Mode, mitä mä oon halunnut pitkään. Ai koska musavideo on, on halunnut käyttää sitä pitkään. Okei, tosi kova. Ja en nyt niin, niin, ja nytten, tota, mä tilaan varmaan ensi kuussa sen Fisun siihen vielä. Niin sitten, tota... Se löytää jostain se Fisun. Joo, se on se sellainen tota, klipsi Fisu periaatteessa. Sellainen pieni, minkä saa vaan siihen... Niin kuin, menee melkein mihinkä vaan niin kuin, tuohon tota, niin kierteisiin. Maksaa siis Fotomontsasta joku vittu 30. Se on niinku ihan ilmanen vielä. Haa? Joo. Okei. Okay. Niin, tota... Tää sopii jotain. Siis, onko sulla noita DV-kasetteja? dv -kasetteja? niin -DV <coughs> Niitä tuli, niin tuli, siinä kuusi mukana ilmatteeksi Tai siis Katsot se, oliko niissä mitä sisällä? No siinä oli siinä, mikä siellä kamerassa oli sisällä, niin oli jotain tota, kotivideoita niin kuin, ja jotain etelän kuvia ja muita. Mutta minkä takia mä otin tämän puheeksi nyt oli se, että mä haluan kuvaa sillä siis keikan, mutta en videolle, vaan koska sillä saa stillejä myös, niin mä haluaisin niin kuin haastaa itteeni vitusti sillä Miten? myös taas kerran. Mikä tekee muuta vitu hyvää, kannattaa joskus jättää se ammattikamera himaa ottaa paskin kamera, mitä sulla on, mitä sä et saa vaihdettua mitään vitun linssejä, ja sit vaan haastat itteesi kuvia. Ää, niin, niin, sillä menis ottaan, koska sillä saa niitä stillejä otettua yhdellä napin painalluksella, niin se olisi tosi hauska. Siinä on ihan superhyvä kans zoom joku 150-kertainen tai jotain. Ja sit ne niin, fotot, sit fotot, sille, sille muistikortille. muistikortille. Saat siellä piuhalla luettua sit sen muistokortin. Mikä piuha siinä pitää olla? Ää, joku ihme. Mutta onko sulla joku adapteri? Joo, niin hässäkin? tuli kaikki piuhat messissä Aa. kyllä siinä. Mutta siihen tarvii jonkun adapterin vielä lisäksi. Mutta videoihin, äh, kun mini-DVltä laittaa koneelle, niin mulla on se sellainen usb äh, niinku, adapteri Mutta joo, se on kyllä hauska. Ja harrastussakin. Me, Vitos, no viritin, viritin pitkästä aikaa, tota, viime viikon otin neljä ruutua mun rolleilla. Oh, niin on, se sun, onko se sun vai Joo, va vaari. Ja... Vaarin, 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 ja se vaarin, ei ole ammuttu, no. ei oo loppuun asti mm. vielä se rulla, mutta mm. tota, kyllä me että vaikka minun jännitti laittaa se rulla pitkästä aikaa, filmirulla siihen aika monta mm. vastaan, se meni noin, <coughs> kun se olisi joskus tehnyt aikaisemminkin, mm. ja sitten mulla on se paska pokkari tosiaan, millä, millä Joo. välillä voi tehdä jotain. Se, se, se on oikeasti, se on, ihan ytimessä. Se, me kun otan työhevosen tuolta, noin, mm. tiedät, se laukusta, mm. D850, kun se on oikeasti kamera tämmöinen, niin, sehän niin, on no, heti, se moodi on ihan eri. Niin, ka kyllä. ajatus kaikki on ihan eri. Joo. Mitä sä olit sanomassa siitä, totta siitä... <laughs> niin, siitä denoisen hommasta. Denoisen hommasta, <laughs> niin. niin. Oletko sä testannut Onko se siis tuolle, se, siten, siis tolle, siis fo se on? Va ja. Vai Lightroomille, jompikumpi se beta-versio. Mm. Mähän siis, mä en oo itse sitä testannut edes vielä, okay. mutta mä oon vaan nähnyt, että se tekee ihan hullua jälkeen. Joo. Mutta kun mä oon miettinyt sitä, että miten se toimii periaatteessa keikkakuviin niin hyvin, varsinkin mun tyylisiin, mm. koska mitä mä oon itse, esim. jotain AIta joskus testannut tuolle, että Vittu, puhdista tuo tausta, niin sinne tulee niinku niin Se muokkaa ne naamatkin silleen jotenkin. Vittu. Ah. tiedätkö sellaiseksi malli niin lädiksi? Ei. Kun eihän se tunnista siitä, jos sä oot kuvannut varsinkin vaikka jollain kakkosen valolla. Ja se on niin kuin super ja niin syvätärävyys on tosi iso. Ja sit siellä takana ihmiset, niin ne yhtäkkiä muuttuu sellaiseksi niinku, ja ihan niinku, <coughs> hirveän näköistä, kun ei se saa, niinku, ei se saa sitä enää nostettua sitä, silleen, että ne olisi järkevän näköisiä. <coughs> niin <kyllä. köhön> Mutta mä en ole pystynyt lähteä siihen vielä, koska jotenkin niin tuntuu niin väärältä se myös, että kuinka hyvää jälkeä se tekee, että sä voit kuvaa 25 000 isolla. Mm. Ja sitten se näyttää periaatteessa siltä, niin kuin se olisi ollut varmaan joku 3200 sen jälkeen. En ole, en ole kokeillut. Mm. Yksi, yksi, mitä me testasin, oli aika hauskaa. Tavallaan, missä, missä, miten inspiraatio menee ja mi miten siihen niin opit juttuja kaikki. Se on tosi mielenkiintoista. Okei. Okay. Mennään Mie äh, Instagramissa. Seuraan yhtä semmoista tota, mm, si sivutiliä, missä, missä opetetaan näitä fotari ja sitten siinä oli, että, että tota, vaihtaa niin ihmisen pään tilalle koiran pää. Joo, kyllä. Puku päähän Joo. ja, sitten koiran Niin se, että sä alat niikun jotenkin maskaamaan sitä ja sitten mm. siirtää se pää toisesta kuvasta niin, jotain. Kyllä. Niin sitten se niin vaan maskataan se juttu ja sitten tekoälylle annetaan niin Eh, well, promptit, niin... Niin, niin prompti, ja sitten voi antaa tota, esimerkkikuvan, että teet tällä ah, okei. Okay. Eli sulla on valmis kuva, mistä sinä niinku annat tekoälylle niin vinkin, että Joo, tällainen. Jo. Ja sit se antaa niitä vaihtoehtoja. Okei, okay, no minä näin, minä tämän ja sitten en ajatellut sit sen enempää. Jäi sit, silti jotenkin päähän kolkuttaa. Tämä on erikoista, miten ihmisen pää toimii. <laughs> sitten mulla on sellainen ajatus, että me haluan tehdä, tota, ja minä en ole siis tehnyt tätä vielä, mutta kukkasia ihmisen vartalolle, mm -hmm. niin kuin tuolla projektorilla. Mm, jep, jep. Mulla on pien tuolla mm. ja mulla on ihminen ja sitten me ollaan miettiä kukkasia. Joo, ja, jo, ja tota, <laughs> niin tota, sitten me ollaan etsimään niitä, niitä, kukkasia Googlesta. Mm. No sitten niissä on vesileimaa päällä ja pitää kirjautua tonne sisään, jep. että sitten saisit näin. Sitten mä oon se pari kuvaa mies saan sieltä niin kuin free. Niin, joo, joo totta kai. Jo? Sitten mä muistan tämän koiran pääjutun. Mietin, mm. Mieti oikeasti, se tulee niin kuin kaksi viikkoa tai jotain myöhemmin, se niin, koiran yhtä niin. ei vittu. Mehän voi itse generoida niitä kukkasia niin paljon kuin me haluamme. Sitten me menen fotariin ja en muista, miten se meni, mutta, tai miten se, mistä se löytyy, se niin, jep. generoi päläpälä. Niin sitten me annoin niinku yhden kukkasen tai kukkakuvan kuvan no. esimerkiksi, ja sitten me kirjoitin siihen, että, että niinku ve, vesiväri li, no. Ja ehkä punainen tai no. Vittu saatana. Mehän tein ite niitä. Me istuin tuossa koneen ääressä varmaan kaksi tuntia, tein läjän niitä itse. No. Ja sitten me kokeilin sit lyhyellä piuhalta. Tietysti kaikki on vähän ärsyttävää mm. säätämistä. Mm. Se laitat sit asiat kiinni ja kello on myöhä ja Kyllä. seinälle laitat sit ne kuvat mm. ja sit ne ei oo väärinpäin, oikein niin, niin. No se jäi sit siihen, mut hullu oli se, että et, sä näet jonkun tommosen asian, mm. sinua ei kiinnosta se asia, sipaset sen ohi, mm. mut se tulee jäljestä sitten. Kyllä. Et se miten me opitaan, tiekkä. Tosi siisti. Mutta siis tekoälystä se on ainoa mikä mikä me on käyttänyt niin kuin isommassa mittakaavassa, pienemmässä mittakaavassa, me huomasin sen, että, tiedätkö, kun ottaa ihmiset kuvan musta mm. tausta, mm. sinne babyhiuksia on niin tälleen, että siis mm. sen näköinen. Mm. No, mitäs jos sä olet jollain kopiointityökalulla? Pieni saada. homma, saada. Sitten me vakuutamme oliko me nähnyt tämän jos tämä mun oma testi? Mm. Me lassosin sen pään, sen mitä me halusin lassota. Yeah. Ja, sitten me kirjoitin prompti remove hair. Ja. Yeah. Vittu, lauta miten toi. P mm. Kyllä. Mut Mutta siis santaa kolme vaihtoehtoa yeah. ja, niin monta tietysti kun sä haluat niin, niin sä voit, niin. <laughs> no mitäs tämä sitten, tää, tää, tää content aware filli, se on kyllä hullu, mutta mä en ole jotenkin oppinut vieläkään käyttää sitä. Musta tuntuu, että mä aina lassoon väärän alueen ja sitten se tulee niin se tyyppi siinä kuvassa joku seitsemän kertaa sinne silleen. Yeah! <tos> <tos> yksi, yksi, mikä mulla on ollut suuri tuska, niin... <coughs> kokona... <coughs> Raita no, mm. niin, tota... <coughs> ennen vanhaa, niin mulla oli puolikas Mietin 165 senttinen paperi. Mm. Ja me kuvasin mallikuvia silleen. Kato, mie, ne on me, kainalossa sen paperin. Me tulin Porvoosta Tampereelle mm. mallitoimistolle, teet se kuva, niin mulla on puolikas paperi. No, joo. no, voit miettiä, että kun se on näin, niin mm. koko vartalo, miltä se kuva näyttää. Siellähän on näkyy ne taustat ja kaikki se me on kopy, kopiointityökalulla, tai sitten ne on Maalan rajannut mullaan, sen, tietysti värittänyt sen harmaksi. Ihan vitu hirveän No joo, ja hirveä vitu homma Iha, siihen. Vitu, niin vittu, mieti. Niin nytte mm. content aware Fill, niin se väriää ne niin mustat, ihan vitu älyttä. Mutta siis Lightroomillakin nykyään se niinku remove ää, tota, toi työkalu niin on kans niinku ihan järjetön. Mä, niin kun, vaikka mä teen tällaista kuvaa, mitä mä teen, niin mulle on välillä tosi tärkeää se, että kuvassa, vaikka se on keikkakuva, niin siinä ei ole jotain, niin kun, siinä voi olla ylimääräistä, mitä mä en tykkää. Joku keikkakuva esimerkiksi silleen, että niin mikkiständi vaan vituttaa mua siinä edessä, kun se tyyppi on periaatteessa kuitenkin se pääasia siellä taustalla ja se mikkiständi ei ole vaikka niin järkevästi siinä. Mm. Jo. niin sit mä poistan sen. Ja mun ei tarvi kuin vaan vittu maskata se näin, ja sitten se vaan silleen pippu, pappu, ja poistaa. Mulla on tyydyttävää. Oh, ja <susvotva> mulla on yksi, mun pitää nopea tsekkaa, anteeksi, mä la, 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 la ihan nopea kännykkää, <susvotva> mutta no. siis mua niin kun naurattaa tää että jos mä löydän mun Lightroomista nyt tässä sen, mikä mulla on siis kännykästä, totta kai. Mm, niin sieltä Euroopan, uh, rundilta. Kai ne täällä vielä. Niin tota, pakko näyttää sulle vaan tää, koska jos se näyttää nyt tästä sen, että miltä se on näyttänyt se kuva ennen kuin mä poistin ne. Siinä oli siis, mikä mua ärsyttää tosi paljon isoiskeikois, varsinkin niin välillä on se, että toi järjestyksen valvojat, pönöttää siinä edessä. Niin pönöttää. Se on niiden homma. Niin, totta kai. Kyllä mä sen ymmärrän myös, mutta ää... tota, tota. kyllä mä sen täältä jostain löydän, koska se on tässä. Tää on nyt se editoitu kuva. Joo. No. Ja mä en siis kuvaa vaan ne periaatteessa tosta ja ne poisti Ja osas tehdä kaikki kaiuttimet takaisin tuohon ihan täydellisesti ja muuta. Niin se on järjetöntä. Viitiks lähettää? No, joo. Mä lähetän ton originaaliin ja sitten ton. Joo. Mut ihan <laughs> vitu jotenkin silleen. Että tollasia, niinku, tollasia, mä teen itse mieluusti tekoälyllä, koska tota kun lähtis vittu OG ja Photoshop maskaa ja poistaa, niin Terve. No siis niinku kymmenen tunnin päästä vielä siinä tekee sitä vitu. No okei. Okay. Mitäs me ollaan sit siitä mieltä, että onko tuo niinku ok? Mut sit taas... Äh, Kun mm, Anna me mm, mm. esitän <köh> kysymyksiä. Mm. ens, se oikea kysymys. se oikea kysymys. Mitä vitun väli se Niin, jep. E Niin, miten sitten? Mm, kyllä. Ihan sama. Mm. Kun jos meillä on ne työkalut, mitä meillä on, mm. niin miksi me käytetään niitä? Jep. No sitten toinen mm. argumentti. Mutta mitä se autenttinen ja mitä se hetki ja mitä se ja kaikki. Mm. Mutta tiedätkö? En... Niin, kyllä mä, on haastettu tuolla ennenkin ja sitten mä sanon vaan, että mut se on mun kuva. Niin. Ja mä teen noita valokuvasta edelleen itselleni sataprossaa. Mm. Jos se ei miellytä se kuva tollasenaan, niin mä teen sille mitä mä vaan haluun. Ja mua ei haittaa yhtään, jos sieltä nyt lähtee niin kuin neljä punasta pönöttävää äijää pois. Se ei varmaan muuta sitä niin kuin keikkakuvan fiilistä kumminkaan hirveästi. Et se, että niin kuin sit jos alkaa tekemään sitä, mitä aika monet saattaa jopa tehdä nykyään myös, että sä otat keikkakuvan tälleen. Siellä on bändikavereita taustalla sit sä poistat ne kaikki periaatteessa sieltä ja sitten se on se yksi tyyppi siinä vaan pelkästään. Niin totta kai sä saat niinkin tehdä, mutta mä en näe enää siinä sit taas järkeä. Se ei ole no, mulle enää me, se me, niinku, me, me uh, koska se ei enää oo se keikkatilanne. Toi on vielä se keikkatilanne, mä en poistanut mitään niin kuin, omasta mielestäni sellaista niin kuin, keikkaan liittyvää asiaa, paitsi totta kai ne niin kuin, tele siinä edessä, mutta sillä lailla niin ne häiritti. Ja sitten niin on muu tossakin siis toinen kuva vielä itse asiassa. Onhan siis... Ja sitten kun, niin kun Toinen vielä sieltä Helsinki Metal Festivalilta itse asiassa. Kyllähän ihmiset on retusoinut kuvia valokuvan alusta asti. Jep. Miten siinä nyt on? Kyllä. Ehkä... Ehkä striittikuvausta, jos miettii. Ehkä siinä pitää olla ok vähän, Tieti? mun mielestä se on mm. väärin. Sit, oh. Se, se, oh, joo, ei, se, on niin, ihan eri asia, se, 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 se on, on niin mun ne... mielestä ainakin. Onhan, onhan... keikkakuvaaminen on, on fiiliksen ja, ja, dokumentaarisen ehkä välistä. Jep. se samaa mieltä? Joo, ihan on niinku, se menee sinne fantasia, niinku musavideohan on täysin fiktiivinen asia. Ja, ja... Näytä. Tämä on editoitu niin noin mikkiständit mua vitutti niin paljon, koska... Äh, ää... tosissaan että se on toi jalankin korja. No joo, mutta se nyt kukaan ei toivottavasti ole sitä lähtenyt liikaa zoomaan, koska on se vähän tollanen. Siis... ei silloin mitään niin, väliä. No, äh, mutta siis... On <laughs> <laughs> mutta niin, niin. kyllähän tämä nyt näyttää ihan vitusti isommalta ja paremmalta kuvalta näin, kuin että tässä on nää. Niin, ei, niin, mut, me, hei, tollasia... Siis kuvallisesti, kun ajatellaan ja kuvaa, mm. niin kyllähän ne vituttaa ne mikkistä. Niin, niin jos mä pystyn tekemään tolleen, mä siis olin tosi skeptinen, kun mä näin ton kuvan silloin. Toihan oli taas tällään niin kuin sokee, vaan ihan Joo. täysillä. Joo. Ja toivoin parasta. Ja sit mä katoin ne koneella, seuraavana päivänä olin silleen, että voi vittu noi mikkiständit on just silleen, että äijät täydellisesti mm niin kuin symmetriassa ja laulaja on kerrankin keskellä, mitä ei se yleensä ikinä ole, vaan se on vähän sen sivussa. Ja sitten rumpalilla käsi ylhäällä näin. Ja et, niin kuin, sit ne mikkiständit on niiden niin kuin, kitaristejen niin kuin, päällä periaatteessa. Niin, täydellisesti niin kuin, niiden jalkojen päällä. Niin. niin sitten se, niin kuin, mä vaan mietin, että nyt mun on pakko niin kuin, kokeilla kumminkin. Tämä voi olla, niin kun, että tämä menee ihan pieleen ja sitten mun on vaan pakko kestää tämä. Ja sitten se toimi. Kyllä, mä jouduin pari kertaa sen tekemään, että se jalka meni oikein. eikä se ollut se on sellainen. Yeah! Se on <laughs> <laughs> mutta tota, <laughs> siis Mutta tollasia, niin mä. Tekoäly on ihan super hyvä apuväline, mutta mä en luottaisi siihen ikinä täysin. Ja mm, tästä voidaan pitää vaikka vittu seuraava podcasti kokonaan, jos halutaan, mutta minun mielipiteeni on se, että tekoälytaide ei ole taidetta. Mä en, mä en niin kun, jos sä osaat kirjoittaa nätisti promptin sille, niin se ei mun mielestä vaan ole vittu taidetta, jos kone tekee sen sun puolesta. Jos sä osaat kirjoittaa jotain koneelle, niin vau. Kiitos. Hienosti tehty. Mutta jos sä sanot sitä taiteeksi, niin mua vituttaa se tosi paljon, koska on kumminkin oikeita taiteilijoita, jotka on ittu, niin kuin, kädet verillä niin kuin opetellut sen taidon. Ja sit sulle annetaan chat-gpt tai joku midjourney ja sit sä oot sillee, että no mähän alan tekemään tällaista ja mä alan tekemään vittu musaa tällä tai jotain ja sit jengi on ihan hypeissä silleen, mä tein maailman parhaan heavy metal biisin. Ja sitten silleen, että niin teikö se mitään itse? En, mä vaan sanoin, että te mulle metsästä niin kuoleesta kauriista ja talvesta biisi. Ja sitten se teki mulle tällaisen, että tää on niin ku... Joo, ei se, ei se. Mut ei joo, se. No ei, se. Ei, Aina, ei se haittaa. Mut, in, mutta, mutta joo, siis... Hei. se on. Ne on ihan samaa mieltä. Ja VVIllä esim. on nyt tekoälytaiteeseen liittyvä kurssi, mm. mikä mua, mu, vittu Facebookki justiinsa eilen mulle se jotenkin niinku ehdotti. okei. Okay. Pitäisikö mä en katsoa, koska se kurssi on mennä heittää kivikkona? <coughs> Vois, M mut ei, kun mie-, mie, mie elää, kun mie haluun, niin niin, mä haluan no, niin porukkaa haastattelua. niin, ja se. siis... Tai siis voi, en, jos en, men... en, en, mä en jaksa nyt mutta siis se vaan, että... Siis 1068 euroa että sä opit kirjoittaa prompttiohjelmia. Mm. Ja käyttää niitä ohjelmia, mitkä periaatteessa tekee sun puolesta ihan vittu kaiken. Niin Se on mulle vähän ehkä sellainen, niin että onko tämä nyt ok enää. Ett, mm. niin kuin, mulla, mä en näe siinä enää niin kuin mitään järkeä. ja niin kuin, että Kaikki saa tehdä mitä vittu haluaa. Mulle on edelleen ihan sama, että kuka tekee mitä, mutta. Mulle itelle silti taide on aika pyhä asia. Jos sä sanot jotain taiteeksi, niin mun mielestä se pitää tulla ihmisestä silloin. No. Niin se on niinku... Kuin... Nämähän on... Öö, Okei, okay, mikkistandit. <coughs> Otsikko. Mm. Se oisit voinut käyttää sen 45 minuuttia, et se kopi pastella, värität ne pois. Joo, totta kai, miksei? Jos ihan, mä... mutta kun sulla on tekoälyasia, mikä tekee, kun se lassoat sen, se tekee mm. sen nanosekunnissa, mm. niin miksi vittu sä et niin, jep. Se on ihan se ja sama. Jep, ja se, se, sen, siis tässä tapauksessa, jep. kun se on korjaava, edustava elementti tai työkalu niin. siihen, siihen kuvaan. Mitä sitten? Mm. Mutta sitten kun se just istuu äitiin kellarissa, se on vittuakaan tehnyt ikinä, laita laitan noin farkut ja heviket ja me sinne saatana. Niin. se, on ihan eri mm. maailma sitten. Ei, ei sit, mun mielestä ei tarvi edes, ei siitä tarvii jutella sen ei enempää se, myöskään omalla tavallaan. Niin, niin, Sillä on. sitten, kato, kun me, olla, me valokuvaajia. Mm. Ja käsityöläisiä. Niinku jo, tiedät, sunkin ammatti on käsityöläisyys. Mm, kyllä. Se arvostaa että käsityöläisyyttä sen takia. Mm. Se on soittanut klassista kitaraa kolme 12 no. vuotta. Me on ollut työmaalla mm. puolet elämästäin. Me on pienoismallin artesaani. Me ollaan käsityöläisiä. Mm, Mut sitten kun meillä on joku graafikko, joka istuu persen joka päivä Mm. Ja piirtää, se saa ottaa apuja tietenkin mm. tekoälystä. Se on ihan eri asia. Se, on, tietysti, se lisää mu, mun mielestä. Mm. Sitten se lisää ja kaikki mm. tekee siihen. Ja, ja varsinkin, jos se on semmoinen kuvan käsittelijä jo, mikä piirtää Joo. maailmoja. Jo, jo, jo. se, on, se on, siinä on monta eri aspektia. Siinä aspekti, niin kuin... mutta mut se, että jos se on vittu, se ikinä tehnyt mm. Ja sitten siellä tekee, mm. tai sitten Okei, okay, no nyt mullakin alkaa kielua. Tää minun vitut, mm. tai Ei, vitutta on väärä sana, mm. mutta mä näen joskus, että sulla on keskinkertaist köyhempi kuvaaja, mm. joka harjoittelemalla ja mieltä aukaisemaan mm. ja opiskelemaan mm. Pääsisi mihinkä haluaa. Mm. Mutta se jättää sen, kun se tajuaa, että se saa helpolla niitä, niitä muijia tehtyä, Pi se, sellaisia muijia, mitä sä haluaisit kuvata, niin mm, sä voit te tekoälyllä sen mm, piirtää. Mm. ja sitten sä sit näet sen, koska mulla on ihmisiä seuraa minun, meidän välilläkään on kattoja. Joo, joo, totta se, kai. Tämä on yleensä joku, tiedätkö, brasililainen mm. harrastajakuvaaja, mitä mm. sitten, tämä nyt on ihan vaan estipäisiä. Joo, joo, Mutta sä si, saat kuvan. Sinä näet, missä vaiheessa sen transition tapahtuu. Mm, niinpä. Siinä loppuu innostus, yep. midjourney tulee tai mikä ikinä, Joo, ja, niin sit ja sitten alkaa, tekemään. mitä se tarkoittaa? Tarko mm. Että kyllä se edelleenkin, ota puhutteleva, ota mustavalkoinen potretti ihmisestä, mikä on siis puhutteleva potretti, mm. mustavalkoinen potretti, kyllä. niistä puhutaan valokuvaa. Koska se on kaikista vitun vaikea. Että siinä on joku se on se kontakti, ja on siellä, ja se toinen mm. on läsnä, ja kaikki, kyllä. ja sit sulla on säädöt kohilla että se on vaan flätti, niin, black jep. and white, vaan se on niinku kuin, tietä... kyllä, no joo, hei, vittu, mut joo, on... niin, mitäs, tota, mitä, mikä, siis, seitsemäs päivä, tänään on seitsemäs päivä, mm. marraskuuta, mm. ja sit kysytään seuraavaksi, mihin tämä vuosi meni, niin, sanas muuta ei alkaa Ja älä ahistu nyt. Kun kerro mulle, mitä on loppuvuodeksi. Köhö. Se mietit vielä ensi vuoden tota, yö, yökeikkaa, yöke, joo. yökeikkaa. Se jää meille kaikille kyllä. nyt jännittymään. Joo, jo, siitä maailman. kyllä itse asiassa oikeasti nyt ihan hyvä, että tämä tuli puheeksi, koska mun pitäisi toikalle vaan laittaa viestiä, että jotain tai ei. Niin. Ja mun pitäisi tehdä se päätös. Lopu, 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 yö, niin. yö. Jep. Jep. Mutta ää, loppuvuodesta... Uh, onkohan ehkä kuusi keikkaa? Mm. Se on ihan hyvä. Tosi sellainen. Niin sitten mulla on tossa siis muutama sellainen. Niin kuin, isän musavideo pitäisi editoida. Se on kuvattu oh. nyt sitten uh, sit, uh, Trajerin tryer bändin eli tai Raieri. Uh, joo. Niin, niin niiden viikakeikka klubilla ikinä ö, niiden niin jäähyväiskiertuelta, niin mä kuvasin sen niin kuin, ö, liikkuvan videokuvan. Sitten siellä oli yksi tota, ammattikamera periaatteessa kuvaa standilta ja sitten kaksi GoProta vielä, niin mun pitäisi vaan siitä niin kuin ääniraidoista ja muista vaan leikkaa sellainen niin keikkataltiointi. Tällaisia niin kuin on kerääntynyt tonne, mitkä niin kuin periaatteessa mm. mitään deadlineja ei ole annettu. Niin sit mun on välillä vaikea saada aikaiseksi noita, koska Deadlineet ei ole on deadline, kiinni, Niin, niin sit, tai mä sit laittaa niin kuin mä itse tarviin sen, että mulle sanotaan, että hei, ensi kuun 25. päivä mennessä. No, sitten mä oon siis silleen, että vittu, okei, okay, no mulla on niin paljon tuossa, että mä saan sen huomenna tehtyä. Sitten mä teen sen yhdessä no, päivässä no, no, näin, no, no. mutta sitten kun mä vaan saan niin kuin itselleni sen ajan. Uh, mutta ensi vuonna isoin touri, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt, eli se tota, Orbit Culture ja Triviumi ja Bullet for My Onko Joo, joo. vittu, kun sä oli, eihän se ollut vahvistunut. Se ei ollut vahvistunut silloin, kun mä Ai viimeksi olin, nyt se on vahvistunut ja oh. mä sain puhuttua myös parhaan palkan itselleni tähän mennessä, mikä on niin kuin ihan vitun järjetöntä. Oh. Ja, joo. ja, se lähet sen orbi orbit ja, eli se on niin kuin, Triviumin ja Bullet for My Valentinein niin kuin, yhteis 25-vuotiskiertue, vai ei kun 20, 20, 20, 20. 20 ja äh, niin niiden ne hittilevyt periaatteessa, niin niiden se, sellainen yhteiskiertue, ja Orbit on sitä lämpää, ja ne pelkkii vitun areenoit, niin oikeasti isoimpia areenoit niin Euroopassa, <coughs> jännittää ihan vitusti. Koska se alkaa? Äh, mä lennän muistaakseni 25. tammikuuta. Äh, se alkaa Briteistä ehkä. Ja sitten loppuu Espanjaa Malaga Ja mä ajattelin sitten ehkä jäädä sinne vielä tota, bikineissä heiluun juomaan margaritoa. 27. seitsemässä päivä loppuu, eli ku, kuukauden ja yhden päivän muistaakseni. Ja, ja se on, siinä on myös, ei paljon ole lepopäiviä kyllä. Et ne on, toi on järkevästi suunniteltu rundi niin, että ajot on lyhyitä ja et on paljon keikkaa, mutta se tarkoittaa myös paljon rahaa, Joo. mikä on, Mutta että mä lupasin ää, sillä rahalla, minkä mä saan, niin mä teen kuvat joka keikalta ja yhden 30 sekunnin riilsi, joka on tuollaiselta bändiltä loppujen lopuksi ihan sika helppo tehdä, ja. koska ne liikkuu niin paljon ja niillä on se yleisövittu pyrot, et sun kauheasti tarvit niinku edes sitä matskua saada niinku kasaan loppujen lopuksi keikalta videolla, että sä saat sen 30 sekkaa. Kyllä se töitä saat tehdä koko ajan. Saa, mutta sen takia siellä ollaan. Se siinä onkin, ja, ja se siinä onkin siistiä se, kun sä oot reissuus, niin sä oot koko ajan switched on. Jep. Sä oot kyllä. koko ajan töissä. Jep. Että siellä ei ole, sinne ei mennä niin kuin lepää. Joo. Se, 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 se siinä onkin se, kiihoke tavallaan, että se olisi työmoodis koko ja. ajan. Ja se on ihan toinen moodi. Ja. No, to... no sitten me juutaa juttelemaan lisää taas. Niin, jossain kohtaa sitten. Mm. Ja sitten jos vielä kaikki menee hyvin, niin hän se näyttää siltä, että mä olisin niin kuin kolme kuukautta putkea rundilla Eli siinä olisi tulossa niin kuin, kaksi rundia periaatteessa vielä putkea niin sen jälkeen. Oh. Että <köh> En puhu bändeistä nyt, koska ne on vielä jo, varmoja, jo. mutta että olisi niin kuin Euroopan rundi vielä sitten ja sitten olisi ehkä Japani viisi päivää ja siitä Jenkkeihin kuukaudeksi. Ei, ei voi, mm. onko me mahdollisuutta tehdä semmoista, että laitetaan sulle GoPro-ottaa, mm. vaan niin kuin mun seurakunnalle ja meille Joo. ja sulle itsellesi. Tiedätkö, niin että mä puhua sen päälle, ja niin näkee, miten se menee. Joo, joo, tehdään sellainen. Se, se olisi muuten itse asiassa, joo. Tehdään seuraava podcasti sillä, että se tota, on yhdeltä keikalta. Pystyt siihen järkkää nyt mä... tälle tammikuun juttu, että siellä laitetaan on... vai ottaa tai jotain? Mulla on tota, mä oon lainaamassa sellaista 360 kameraa, ja. niin mä saan sen itselleni varmaan jollekin keikalle tohon silleen, että tota, Onko tämä sovittu? Oh no, Eikö sehän olisi se se Tosi hauska, että me voidaan vaan nauraa näin. ja katsoa, että mitä vittua mä juoksen tuolla. Ja sitten me voidaan laittaa niitä kuvia siihen, että missä kohtaa ja, kohtaan, ja ajatella se. Sellaista ei ole tehnyt kukaan, kuulkaa silleen kunnolla. Tämä kreikko. olisi tosi hauska. Hyvä ja. idea. Aslak. Mm. Kiitos. Kiitos paljon. Nähdään. Foto X Nadi podcast.